Kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Todetaan läsnäolijat, olkaa hyvä. No niin, ja nyt tässä on pientä teknistä haastetta, niin täällä on seuraavat valtuutetut, joiden läsnäolo ei ole vielä tästä ymmärrettävästi luettavissa. Mikko Almgren, Katri Paatero, Pirjo Tujula, Leena Griinari, Ulla Järnberg. Paina vuorotellen niitä. Ensin ykkönen ja sitten se toinen. Vuorotellen. Hyvä. Kiitoksia. Ja paikalla on 50 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet Joona Mielonen ja Anne Heikkilä sekä Sanna Saikkonen. Mielosen tilalla varavaltuutettu Iikka Marttinen ja Heikkilän tilalla varavaltuutettu Kirsi Rasanen. Läsnäolijat on todettu. Kiitoksia, ja sitten siirrytään pykälään 120, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus, ja ehdotus on, että todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Keskustelu päättyy, ja päätös on, että kokous on laillinen ja päätösvaltainen. Pykälä 120 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 121, pöytäkirjan tarkastajat, ja ehdotus on, että mennään vuorojärjestyksen mukaisesti. Valtuutetut Niina Brask ja Riina Brufors. Onko Niina ok ja Riina ok? Kiitos. Eli pöytäkirjan tarkastajiksi valitaan Niina Brask ja Riina Brufors. Pykälä 121 on loppuun käsitelty. Pykälä 122, käsittelyjärjestys. Ehdotusta hyväksytään listan mukaisena. Puheenvuoroja päättyy ja hyväksytty, ja pykälä on loppuun käsitelty. Ja sitten siirrytään pykälään 123,
talouden seuranta 30.6.25, osavuosikatsaus. Ja meillä on täällä paikalla talousjohtaja Pietu Mänttäri tarvittaessa vastaamassa kysymyksiin. Päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee seurantaraportin 30.6.2025 liitteineen tiedoksi. Avaan keskustelun ja puheenvuoropyyntöjä on valtuutettu Eskola. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Nyt kun tämä on osavuosikatsaus kesäkuun loppuun mennessä ja siinä mainittu ennuste on laadittu keväällä maalis- tai huhtikuussa, niin tuntuu jotenkin oudolta, että nyt syyskuussa käsitellään kesäkuun osavuosikatsausta, jossa ennuste on laadittu keväällä. Et ehdotan jollain tavalla tai kysyn sitä talousjohtajalta, että voisiko ajatella, että tämä osavuosikatsaus olisi enemmän niin kuin päivän tasalla, että olisi vaikka joku, kun ollaan nyt syyskuussa, niin ennuste olisi laadittu vaikka heinäkuun lopun tilanteesta tai vastaavaa. Kiitos. Joo, kiitoksia ja talousjohtaja Mänttäri, ole hyvä. Kiitos ja ei ole muita puheenvuoropyyntöjä, niin pykälä 123 kaupunginvaltuusto merkitsee seurantaraportin 30.6.2025 liitteineen tiedoksi. Tästä tulee valtuustopäätös ja pykälä on loppuun käsitelty. Ja sitten pykälä 124, asemakaavan muutos, Luhtipolun alue, kaava 0224. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä asemakaavan muutoksen koskien Kotkan kaupungin 16 kaupungin osaa Aitta-Korpea, kortteleita 61, 62, 64 ja 66 sekä katualuetta ja viheraluetta, Luhtipolun alue, kaavanumero 0224, kaupunkisuunnittelun ehdottamalla tavalla. Avataan keskustelu ja puheenvuoropyyntö. Valtuutettu Montonen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Luhtipolun kaava Aittakorvessa sisältää Aittakorven seurakuntakeskuksen eli aiemmin kirkkojen ja muiden seurakunnallisten rakennusten korttelialueen muuttamisen asuinliike- ja palvelurakennukseksi. Rakennus säilyy yhteisöllisenä palvelurakennuksena ja kokoontumistilana, mutta jatkossa kaupallisen liiketoiminnan ehdoilla. Kaava sallii korttelialueella lyhytaikaisen vuokraamisen sekä majoitustoiminnan. Museon kanssa käytyjen neuvotteluiden jälkeen kaavamääräyksiin laitettiin seurakuntatalon osalta teksti, jonka mukaan rakennuksen ominaispiirteitä tulee pyrkiä säilyttämään. Ja on myös hyvä, että tähän kaavaan on kirjattu määräys, joka kieltää merkittävästi häiritsevän toiminnan alueella. Kaavamuutoksessa on edelleen Luhtipolun eteläpuolella sijaitseva toteutumaton julkisten lähipalvelurakennusten kiinteistölle paikka. Pohjoispuolella on vilkkaassa käytössä oleva päivittäistavarakauppa sekä sen vieressä metsikössä toteutumaton liikerakennusten kiinteistön paikka.
Ja tähän kaava-alueeseen kuuluu myös 2 Peltomiehentien varrella olevaa 2 rivitaloa, jotka saavat tontteihinsa hieman lisäystä niihin liitettävien lähivirkistysalueiden vuoksi. On ajateltu, että asukkailla on näin paremmat mahdollisuudet hallita välialuetta suojavyöhykkeenä esim. Kulkuyhteyksien ja näkymien osalta. Kaavamääräyksiin on kirjattu velvoite säilyttää entinen lähivirkistysalue puuston sekä kasvillisuuden osalta puistomaisena ja istutettuna. Osaan rakennusoikeuksista on tullut pientä lisäystä. Luontokatselmus on tehty ja kaavan valmistelu on taattua kotkalaista kaavan valmistelua. Kiitos siitä, ja länsikotkalaisena mielenkiintoa herätti kyllä luonnoksissa todettu tarve sekä mahdollisuus jalankulkuyhteyden Karhuvuorentien länsireunalle hankkiminen ehkä joskus. Tämä voisi turvallistaa alueen sisäistä sekä Luhtipolun palvelualueen jalankulkuliikennettä. Kiitos, ja ei muita puheenvuoropyyntöjä, niin keskustelu päättyy. Ja tässä esityslistassa oleva päätösehdotus, jonka äsken luin, niin siitä tulee valtuuston päätös ja pykälä 124 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 125. Vastaus valtuustoaloitteeseen ikäsertifikaatti Kotkaan, tasa-arvoista työelämää kaikenikäisille. Ja täällä on päätösehdotus, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi oheisen vastauksen valtuustoaloitteeseen, joka koski ikäsertifikaatin käyttöönottoa Kotkan kaupungissa. Avaan keskustelun. Ja keskustelu päättyy ja päätösehdotuksesta tulee kaupunginvaltuuston päätös ja pykälä 125 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 126. Valtuuston lähetekeskustelu liittyen valtuustoaloitteeseen Kotkan kuntaveron alentaminen. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto käy lähetekeskustelun valtuustoaloitteesta alentaa Kotkan kuntaveroa vuoden 2026 aikana. Ja nyt, että mennään just niin kuin hallintosäännön mukaan, niin oletan niin, että valtuusto nyt päättää käydä tämän lähetekeskustelun. Ja näin me tehdään, se on nyt päätetty, ja sitten sen jälkeen niin me viedään tämä pykälä siten, että ensin käydään ryhmäpuheenvuorot ryhmien suuruusjärjestyksessä, lukumääräisessä suuruusjärjestyksessä, ja sitten sen jälkeen avaan erikseen keskustelun. Ja aloitetaan ryhmäpuheenvuoroilla, ja sosiaalidemokraattisen valtuustoryhmän ryhmäpuheenvuoron pitää Minni Kuisma. Minni, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Kunnan päätehtäviä ovat asukkaiden arjen peruspalveluiden, kuten koulutuksen, varhaiskasvatuksen, kirjastojen, liikunnan ja kaavoituksen järjestäminen. Lisäksi kunnat edistävät alueensa elinvoimaa, huolehtivat elinympäristöstä ja infrastruktuurista, kuten vesi- ja jätehuollosta, sekä ylläpitävät kunnallista demokratiaa ja asukkaiden osallistumismahdollisuuksia. Tehtävät määritellään laissa. Näiden tehtävien järjestämiseen tarvitaan rahaa, ja niitä saadaan verotuksen ja valtionosuuksien kautta. Kunnan tulot muodostuvat pääasiassa kunnallis- ja kiinteistöveroista, valtionosuuksista sekä maksuista ja muista toimintatuloista. Nämä varat käytetään palveluiden tuottamiseen ja lakisääteisten velvoitteiden täyttämiseen.
Kokoomuksen valtuustoaloitteessa ollut kunnallisveroprosentin 0,5% alennus vähentää vuosien 2026-2028 verokertymää vähintään 13 miljoonaa, vaikka väestöpohjan positiivinen ennakko toteutuisi. Jos taas tämä ei toteudu, niin kunnallisvero voi vähetä jopa 18 miljoonaa. Kunnallisverotulot ovat vuoden 2024 tilinpäätöksen mukaan muodostaneet noin 70% kaupungin tuloista ja vuoden 2025-2026 osalta niiden osuus on lähes 70%. Valtionosuudet ovat kattaneet vuoden 2024 tilinpäätöksen mukaan 2,7% kunnan tuloista, nykyisen ja tulevan vuoden osalta liikutaan 7-8% luokassa. Mitä tämä valtuustoaloitteessa ehdotettu veronalennus sitten merkitsisi meidän kotkalaiselle veronmaksajalle? Se tarkoittaisi, että 50 000 tienaavan verotus alenee vuodessa noin 250 €, mikä tarkoittaa noin 28 € kuukaudessa. Noin 28 € kuukaudessa, eli noin 7 € viikossa. Kun taas 30 000 tienaavan verotus kevenee 150 € vuodessa, mikä tarkoittaa noin 12,5 € kuukaudessa. Olen aika varma, että nämä veronmaksajat valitsevat mieluummin, että lasten kouluissa on asiat kunnossa, opetus on laadukasta ja oppimisympäristöt ovat hyviä, tai lähiliikuntapaikka ja lenkkipolut ovat kunnossa, kuin näin pienen veronalennuksen. Viimeistään siinä vaiheessa, kun seuraukset konkretisoivat, kun läheinen tie on huonossa kunnossa, eivätkä katulamput pala iltaisin. Lapsiin ja nuoriin sijoittaminen on myös hyvinvointi-investointi. Osa meistä ehkä muistaa, kun laman aikana pyyhekumiakin puolitettiin, että niitä riitti jokaiselle koululaiselle. Haluammeko joutua nyt peruskoulussa olevien lasten kanssa samaan? Nyt päiväkodeissa ja kouluissa olevat lapset voivat olla tulevaisuuden veronmaksajia myös Kotkassa, mutta jos heille jää huono kuva Kotkasta ja sen tarjoamista palveluista, niin tänne jääminen tai paluu opiskelun jälkeen on epätodennäköisempää. Onnellisen lapsuuden paikkaan on taas paljon mukavampi palata. Tämä on myös pitovoimakysymys. Jos lapsilla ja perheillä ei ole hyvä olla Kotkassa, niin se aiheuttaa juuri päinvastaisen muuttoliikkeen. Pois meiltä jonnekin muualle, josta löytyy ne paremmin toimivat palvelut. Korkeampi kunnallisvero voi myös tarkoittaa parempia palveluja ja tyytyväisempiä veronmaksajia. Esimerkiksi pienissä elinvoimissa kunnissa pystytään pitämään palvelut kunnossa korkeammalla veroasteella. Verotaulu voi myös mahdollistaa palveluita, mitä joka paikassa ei ole saatavilla. Tämän keskustelun kannalta on erityisen tärkeää on se, että näissä paikoissa myös asukkaiden kulut ovat pienempiä, esimerkiksi asuminen halvempaa. Tässä on minusta selvä yhtymäkohta Kotkaan, vaikka maksaisit vähän enemmän jatkossakin, eli nyt tässä kohtaa tätä nykyisen kaltaista veroa, niin luultavasti säästät tämän pienen summan aina asumiskuluissa kalliihin paikkakuntiin verrattuna. Ja isompana muuton syynä ovat yleensä työt, jotka tuovat uudelle paikkakunnalle. Jos Kotkaa ei koeta palvelujen puolesta houkuttelua, niin siitä todennäköisemmin Kotkasta työtä saavan perhe jääkin toiselle paikkakunnalle parempien palvelujen piiriin, eikä saada Kotkaan uutta veroja maksavaa perhettä. On myös hyvä muistaa, että työllisyyspalvelut ovat vasta siirtyneet kuntien vastuulle. Kotkan työttömyysaste on ollut 14,4% kesäkuun 2025 lopussa. Takia tämäkään asia ei tarkoita pieniä kustannuksia. Jo nyt on nähtävissä, että kunnan osarahoittaman työttömyysturvan kustannukset ovat nousseet vertaillessa edelliseen vuoteen. Osin summa johtuu lakimuutoksesta, mutta se ei vähennä vastuuta siitä, että tarvittava euromäärä on jotenkin katettava. Työttömyyden hoidossa myös sijoitetut eurot voisivat tuottaa hyötyä kunnan taloudelle sekä yksilölle, johon toimenpiteet kohdistuvat. Kuntaveron alennuksen vaikutuksiin ei tulisi riittämään pelkkä palveluverkon tarkastelu, vaan säästöjä pitäisi löytää muualta. Mistä kokoomus on siis leikkaamassa? Opetus- ja varhaiskasvatuksen palveluverkon jatkuva tarkastelu on myös henkilöstölle raskasta. Eli ei lisää opetuksen ja varhaiskasvatuksen henkilöstön työhyvinvointia, että oma työpaikka on jatkuvasti suurennuslasin alla. Eikä voi luottaa edes siihen, mitä tarkastelun uudesta ajankohdasta on edellisen selvityksen kohdalla todettu. Palveluista leikkaaminen laskee hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen valtion tukea. Kun emme pysty toteuttamaan terveyteen ja hyvinvointiin kohdentuvaa ennaltaehkäisevää työtä, niin siitä kautta saatava valtion tuki laskee ja ollaan kierteessä, millä on vain huonoja seurauksia. Kaikissa juhlapuheissa myös puhutaan nuorten tukemisesta. Miten kokoomus aikoo varmistaa, että kuntaveron alennuksenkin jälkeen rahaa riittää jatkossa myös nuorisotyölle ja nuorten tukemiselle tai asunnottomuustyölle ja kulttuurille?
Näillä sanoilla Kotkan sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä ei siis kannata kuntaveron alentamista tässä tilanteessa, koska se ei ole elinvoimaisen ja toimintakykyisen Kotkan kannalta hyvä ratkaisu. Kiitos. Ja seuraava ryhmäpuheenvuoro kokoomuksen RKP:n valtuustoryhmä ja valtuutettu Brufors, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät kanssavaltuutetut ja muut tilaisuutta seuraavat kuulijat. Kotkan kuntaveroon kuluvana vuonna 9,4%, kun koko maan keskiarvo on noin 7,5%. Tämä tarkoittaa sitä, että keskivertokotkalainen veronmaksaja pulittaa omalla työllään ansaitusta palkasta tai eläkkeestä liki 2% enemmän kuin suomalaiset keskimäärin. No miten tämä asia on sitten meidän naapureissa? Kouvolassa 8,9, Pyhtäällä 8,1. Entä sitten muissa noin 50 000 asukkaan kaupungeissa? Kokkolassa 9,1, Salossa 8,1 ja Porvoossa 7,1%. Kuten voidaan huomata, missään edellä mainituissa kaupungeissa tai kunnissa Suomessa ei veroteta yhtä ankarasti kuin Kotkassa, ja nämä kaikki ovat eri mittareilla verrattavissa Kotkaan. Haluan kiittääkin kaupunginhallitusta siitä, että tästä erittäin tärkeästä ja vaikutuksiltaan laajasta ja kauaskantoisesta aiheesta ollaan päätetty käydä lähetekeskustelu. Meillä on mahdollisuus tehdä Kotkasta entistäkin vetovoimaisempi, elinvoimaisempi ja tulevaisuuteen katsova kaupunki, joka luo kasvua ja ennen kaikkea antaa asukkailleen uskoa tulevaisuuteen. Kuntaveron alentaminen lisäisi Kotkan houkuttelevuutta asukkaiden, yritysten ja investorien mielissä. Veronkevennys voi vahvistaa paikallista taloutta lisäämällä kysyntää, tukemalla yrittäjyyttä ja luomalla työpaikkoja. Me tarvitsemme monipuolisia toimenpiteitä laskevaan väestökehitykseen puuttumiseksi. Tällä hetkellä Kotkassa efektiivinen veroaste on heikompi kuin Suomessa keskimäärin, ja mikäli yhä useampi veronmaksaja asuisi Kotkassa eikä verosuunnittelisi omaa asuinkuntaansa naapuriin, nousisi meillä myös efektiivinen veroaste. Tämä tarkoittaa sitä, että kuntaveron laskeminen ei automaattisesti tarkoita suurta verotulojen menetystä. Kuntaveron alentaminen ei ole yksinkertainen päätös. Se vaatii tarkkaa talouden suunnittelua ja priorisointia. Investointipaine on Kotkassa kova. Ja ymmärrämme myös sen, että ensi vuoden talousarvio voi olla alijäämäinen. Mutta tiedämme myös, että käyttötaloudessa on kohtia, joista vuosittaisia menoja voidaan yhä tarkastella. Se ei ole juustohöyläämistä, vaan joidenkin sellaisten palveluiden lopettamista, jotka eivät ole kunnan ydintoimintaa tai millä ei ole kohtuutonta vaikutusta kotkalaisten laajamittaiseen hyvinvointiin ja elämänlaatuun. Jos veroja korottamalla talous saataisiin kuntoon, se olisi jo tapahtunut. Nyt vaaditaankin rohkeita päätöksiä. Viime vuoden tilinpäätöksessä kaupungilla oli mukava 44 miljoonan euron kertynyt ylijäämä taseessa, ja konsernissamme vastaava luku oli jopa 117 miljoonaa euroa. Siksi päätös veron laskemisesta nyt ei ole kuitenkaan uhkarohkea. Meillä on puskuria, jonka turvin myös mahdollisuus hallitusti sovittaa menopuoli alemman veroasteen mukaisiin raameihin. Kokoomus RKP ei halua, että Kotkan veroprosentti keikkuu jatkuvasti kriisikuntakriteeristössäkin määritetyllä ylärajalla. Kohtuullinen verotus ja velka-aste ovat merkkejä kunnasta, jossa menot on asetettu oikeaan suhteeseen. Siksi ryhmämme kannattaa kuntaveroprosentin alentamista.
0,5 prosenttiyksikön lasku on hyvä tavoite ensi vuodelle, ja kaikista tärkeintä olisi tänään saavuttaa tämän koko valtuuston kesken yhteisymmärrys siitä, että Kotkan pitää päättäväisesti tavoitella kuntaveron laskua. Kiitos. Ja seuraavaksi Vasemmistoliiton valtuustoryhmä, valtuutettu Räsänen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kotkan vasemmistoliiton valtuustoryhmän näkemyksen mukaan kuntaveron laskeminen ei ole tässä kuntatalouden tilanteessa perusteltua ja veroprosentti tulee pitää ennallaan. Veroprosentin laskemiseen ei yksinkertaisesti ole varaa. Kaupungin pitkän aikavälin investoinnit vaikuttavat negatiivisesti kuntatalouden taseeseen. Talousjohtajan esityksessä kuulimme viime viikolla, että seuraavaa 5 vuotta koskevilla investointisuunnitelmilla ja nykyisellä veroasteella joudutaan ottamaan 100 miljoonaa euroa lainaa. Kotkan kaupungin vuosille 2026–2027 tehdyn taloussuunnitelman mukaan taloudessamme ei ole liioin liikkumavaraa edes nykyisellä veroprosentilla, mikäli halutaan pitää kuntalaisten palvelut nykyisellä tasolla. Lisäksi työllisyystilanne Kotkassa on ollut heikko jo pitkään. Työttömyysaste on Kotkassa 14,4%, joka on selvästi kansallista keskiarvoa korkeampi. Työttömien työnhakijoiden määrä kasvoi vuonna 2024–2025 10%, ja avoimien työpaikkojen määrä on supistunut 27%. Matala työllisyys laskee jo nyt kunnan verokertymää. Lisäksi valtionosuusuudistuksen vuoksi saataviin valtionosuuksiin liittyy suurta epävarmuutta. Tämä tulee huomioida arvioitaessa tulevaa kautta. Verokertymän supistuminen voi pahimmillaan johtaa tilanteeseen, jossa puntaroimme valtuustossa kunnan peruspalveluiden rahoituksen supistamisen ja uusien investointien toteuttamisen välillä. Vasemmistoliiton valtuustoryhmän näkemyksen mukaan Kotkan pitäisi ensin laittaa peruspalvelut kohtuulliselle mallille. Tässä muutama esimerkki. Opetukseen ja varhaiskasvatukseen on taattava riittävät henkilöresurssit sekä huolehtia erityisen tuen saamisen toteutumisesta. Pienryhmien määrää ei saa vähentää ja yleisopetuksen ryhmäkoot on pidettävä maltillisina. Opetuksen vuosiviikkotunnit tulee nostaa valtakunnalliseen keskiarvoon ja turvata laadukkaat oppimisympäristöt tilojen sekä oppimateriaalien osalta. Kotkan tulee järjestää urheilun ja matalan kynnyksen liikuntamahdollisuuksia kaikenikäisille, lapsista ikäihmisiin, huomioiden palveluiden esteettömyys ja saavutettavuus. Kulttuurihyvinvointi tunnistetaan osaksi kokonaisvaltaista hyvinvointia tarjoamalla monipuolisia kulttuuripalveluita, tukemalla paikallista kulttuuria ja varmistamalla sen saavutettavuus kaikille. Kaikille kuntalaisille tulee taata myös tasapuoliset arkiliikunnan edellytykset, huolehtimalla kävelyreittien, pyöräteiden ja lähiliikuntapaikkojen kunnosta ja laadusta. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä on sitoutunut edistämään Kotkan ja Kymenlaakson alueen talouden, matkailun ja teollisuuden investointeja sekä tukemaan vihreään siirtymään keskittyvien yrityksien alueellisia toimintaedellytyksiä. Hyvä valtuusto, veroalennuksien sijaan tarvitsemme toimia, jotka luovat Kotkaan pitkän aikavälin talouskasvua ja työpaikkoja. Toivon, että voimme jatkossa olla edelleen iloisia kotkalaisia veronmaksajia, jotka pääsevät osalliseksi oppivan ja yrittävän Kotkan tarjoamista laadukkaista palveluista sekä nauttimaan upeasta elinympäristöstä yhdessä. Kiitos. Perussuomalaisten valtuustoryhmä, valtuutettu Jäntti.
Kuuluuko? Nyt kuuluu. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, virkamiehet ja muut läsnäolijat. Kotkan kuntaveroprosentin alentaminen on asia, joka herättää aina paljon keskustelua. On helppo yhtyä siihen, että pitkällä aikavälillä olisi hyvä, jos kotkalaisille jäisi enemmän rahaa omaan käyttöönsä. Mutta meidän on kuitenkin katsottava rehellisesti, mikä on kaupungin tämänhetkinen taloudellinen tilanne ja kantokyky. Kotkan väestö vähenee ja vanhenee. Tämä tarkoittaa, että samalla kun veropohja kapenee, palveluiden tarve muuttaa muotoaan. Talouden tunnusluvut kertovat karua kieltään. Vuodelle 2025 ennustetaan lähes 8 miljoonan euron alijäämää, ja verotuloja arvioidaan kertyvän lähes 134 miljoonaa, mikä on vähemmän kuin budjetissa oli suunniteltu. Samalla kaupungin velkataakka on raskas. Investointisuunnitelmat seuraavalle 5 vuodelle ovat noin 160 miljoonaa euroa, mutta meidän todellinen kantokykymme on vain noin 10 miljoonaa euroa vuodessa, eli 50 miljoonaa 5 vuodessa. Tämä tarkoittaa, että jos emme tee priorisointeja ja kohtuullistuksia, otamme riskejä, joita kaupungin talous ei kestä. Investointien tulee olla riittäviä ja järkeviä, ei liian kunnianhimoisia ja ylisuuria. Kun tähän tilanteeseen lisätään esitys veroprosentin alentamisesta 0,5 prosenttiyksiköllä, vaikutukset ovat selvät. Se tarkoittaisi kaupungille yli 6 miljoonan euron verotulojen menetystä vuodessa. Ja kuten SDP:n valtuustoryhmäkin aikaisemmin sanoi, että yksittäiselle kotkalaiselle tämä tarkoittaa keskimäärin muutamia kymppejä kuukaudessa lisää käytettävissä oleviin tuloihin, vuositasolla muutamia satoja euroja. Onko meillä oikeasti varaa vaarantaa kaupungin palvelut ja talouden tasapaino sen vuoksi, että asukkaalle jää taskuun 10 euroa kuukaudessa enemmän, samalla kun kaupungin kassa menettää miljoonia, joita tarvitaan muun muassa koulujen, varhaiskasvatuksen ja infran ylläpitoon. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut, veronalennus on hyvä ja tavoiteltava asia tulevaisuudessa, mutta tässä hetkessä se ei ole realistinen eikä vastuullinen ratkaisu. Meidän on pidettävä huolta siitä, että Kotka pysyy elinvoimaisena ja että palvelut toimivat ja että investointimme ovat hallittavia. Vasta kun taloutemme on vakaalla pohjalla, voidaan keskustella siitä, milloin ja millä tavalla veroprosentin alentaminen on mahdollista. Kiitos. Vähän jännitti. Ja seuraavaksi vihreät valtuustoryhmä, valtuutettu Kinnunen. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja muut kokousta seuraavat. Ajatuksena on toki kaunista, että veroja voitaisiin alentaa. Ihmisille jäisi enemmän rahaa käyttöön, asukkaiden ostovoima kasvaisi, yritykset menestyisivät tuoden lisää työtä ja uusia asukkaita muuttaisi alhaisen veroprosentin perässä. Todellisuuden kanssa tällä visiolla ei tällä hetkellä ole hirveästi yhteyttä. Muuttoliikkeitä on tutkittu ja näissä veroprosentti ei ole ollut merkityksellinen, vaan vaikuttavia asioita ovat olleet esimerkiksi työ, opiskelu, parisuhde, perhetilanne ja vaikkapa asumisen hinta. Ihmisiä usein myös kiinnostaa, millaisia ovat alueen koulut, päiväkodit ja mahdollisuudet kulttuuriin ja liikuntaan, eli palvelut itsessään ovat parempia vetovoimatekijöitä kuin veroprosentti. On ehdottomasti totta, että meidän kuntaveromme on melko korkea, mutta tämä ei ole mitenkään poikkeavaa muuttotappiokkunnassa. Jos elämisen kustannuksia laajemmin ynnätään yhteen, on Kotkan taso varsin maltillinen. Jos kuitenkin veroprosenttia haluttaisiin laskea, mistä tämä sitten olisi pois? Avoimuuden puolesta olisi reilua kertoa, mistä palveluista nämä veronalennukset halutaan kustantaa. Talousjohtaja kertoi viime viikon tiedonannossa, ettei ole realistista ajatella veronlaskun tuovan niin paljon muuttoliikettä, että se kuittaisi verotulojen vajeen ja seuraukset tästä veronalennuksesta näkyisivät vuosittain miljoonien eurojen tiputuksena kaupunkimme verotuloissa. Kenen palveluita ja mitä investointeja ollaan valmiit leikkaamaan tämän veroalen edestä?
Se on vastaus, jonka olisin mielelläni kuullut kokoomuksen ryhmäpuheenvuorossa. Me olemme yksi Suomen monista muuttotappiokunnista ja investointilistamme näyttää talouteen suhteutettuna hurjalle. Kotkalla on velkaa 300 miljoonaa ja seuraavalle 5 vuodelle suunniteltuja investointeja on 160 miljoonan edestä. Kun nyt tässä tilanteessa puhumme veroprosentin laskusta, puhumme todellisuudessa lastemme kouluista, puhumme varhaiskasvatuksesta, puhumme nuorisotyöstä, puistoista, osallisuudesta, puhumme teatterista, Kymi-sinfoniasta, teiden kunnosta, toimivasta uimahallista. Nämä ovat niitä todellisia valintoja. Olemme eläneet viime vuodet tiukalla budjetilla ja juustohöylänneet kaikilta toimialoilta. Olin itse viime kaudella kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnasta, ja esimerkiksi sieltä näitä säästöjä ei ole otettavissa. Olemme nyt jo kunta, jossa lapset kierrättävät kirjoja, joihin ei saa tehdä merkintöjä, ja jossa opettajat käyttävät välitunteja materiaaleja kopioiden, koska työkirjoista on turha edes haaveilla. Olisi varmasti tehokkaampiakin tapoja käyttää ammattilaisten aikaa. On hyvä muistaa, että hyvinvointivaltio ei ole itsestäänselvyys, vaan se syntyy poliittisista päätöksistä. Kun valtion tasolta hyvinvointivaltiota horjutetaan, on meidän vastuullamme kunnissa ja hyvinvointialueilla puolustaa sitä entistä päättäväisemmin ja pitää kiinni palveluistamme. Kotkan talous ei kestä veroprosentin alennusta. Olisi kylmää kyytiä kotkalaisille pienituloisille ja heikompiosaisille, jos kaupungin kuluista pitäisi vielä leikata ylimääräisiä miljoonia. Vihreä valtuustoryhmä ei pidä tässä tilanteessa Kotkan kuntaveron laskua vastuullisena taloudenhoitona eikä missään tapauksessa kuntalaisten etuna. Me uskomme, että on paljon suurempi vetovoimatekijä Kotkalle hyvät palvelut kuin pieni veroprosentin lasku. Kiitos. Keskustan valtuustoryhmä, valtuutettu Jernberg. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Keskustan ryhmäpuheenjohtaja Sanna Saikkonen on äkillisesti estynyt tulemaan kokoukseen, ja koska monessa puheenvuorossa on jo tullut monia samoja asioita esille, luen osittain keskustan valtuustoryhmän puheenvuoron. Riikka Brufors esitti eri kaupunkien veroprosentteja, mutta työllisyysprosentteja ei kuultu. Kokoomuksen ja RKP:n valtuustoryhmä on tehnyt aloitteen Kotkan kuntaveron alentamiseksi 0,5 prosenttiyksiköllä vuoden 2026 alusta. Aloite on heiltä ymmärrettävä. Prosentteina kun maksetaan, niin kokoomuslaiset maksavat aina enemmän. Keskustan valtuustoryhmä on avoin veroprosentin laskemiselle ja tunnistaa mahdolliset hyödyt. Kysymys on enää siitä, onko nyt oikea aika. Ja kuka niin sanotusti joutuu maksajaksi, kun kaupungin verotulot laskevat. Ja näin tässä nyt kävisi, kuten olemme aiemmin saaneet kuulla. Kasvatuksen ja koulutuksen lautakunta kipuilee oman rahoituksensa kanssa. Oppimisen tuon uudistus vaatii onnistuakseen ammattilaisia opettajia kouluun. Opettajien palkkaus vaatii rahaa. Oppimäärien laskeessa moni tarjoaa ratkaisuksi koulujen lakkauttamista. Keskustan valtuustoryhmä on sitä mieltä, että nyt ei ole parempi aika, eikä aika leikata kaupungin rahoitusta. Eritoten haluamme varmistaa, ettei rahaa leikata sieltä, missä sitä eniten tarvitaan, lasten ja nuorten kasvatus ja koulutus, turvalliset ja terveet oppimisympäristöt. Haluamme kuitenkin nähdä tulevaisuuden valoisana ja olemme valmiita harkitsemaan veroprosentin alentamista tulevina talousarviovuosina, kun siihen on edellytyksiä. Pitäkää siis aloite niin sanotusti näpeillä. Keskustan valtuustoryhmä evästää valmistelemaan vuoden 2026 talousarviota nykyisen 9,4 veroprosentin mukaan. Kiitos. Ja kristillisdemokraattien valtuustoryhmä, valtuutettu Almgren.
Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja muut kuulijat. Kaupunkistrategian pääindikaattorit näyttävät, että kaupungin väkiluku jatkaa edelleen hidasta laskuaan. Samoin laskee alle kouluikäisten lasten määrä. Työttömyys ja pitkäaikaistyöttömyys ovat kasvaneet. Opiskelijoiden määrä on kokonaisuutena hieman laskenut. Aika inhottavia uutisia meille. Kunnallisvero eli ansiotuloista maksettava kuntavero on kuntien merkittävin tulonlähde. 0,5% veronalennus olisi tähän hetkeen ja nykytilanteessa tuntuva rahanmenetys Kotkalle. Investoinneista, joita olemme tehneet ja tulevaisuudessa olemme tekemässä, on kyllä myös karsittava, sillä investointivauhtimme sekä suunnitelmamme tuleville vuosille ovat mielestämme aivan liian kovia. Olemmeko valtuustona tähän valmiita? Kuten valtuutettu Jäntti totesi, meillä olisi oikeasti varaa vain 10 miljoonan investointeihin vuodessa. Imagovaikutusta veronalennuksella voisi toki ollakin, mutta ei merkittävää sellaista näin pienellä. Maan kuntaverojen keskiarvo on 7,54%. Näin ollen tarvittaisiin 1,86% veronalennus, jotta päästäisiin edes maamme keskiarvoon. Toki realisteina koko valtuusto hyvin ymmärtää, että se olisi utopiaa Kotkassa. Korkea kuntaveromme on jo pitkään tehnyt pakon sanelemaa tehtävänsä, eli karkoittanut ihmisiä ja yrityksiä sijoittumasta Kotkaan. Valtuutettu Elomaan ja kokoomus RKP:n aloite veronalennuksesta on sikäli aivan aiheellinen. Tästä on hyvä keskustella. Ja asiaan on syytä palata vuosittain ja jälleen vuoden kuluttua. Kristillisdemokraattien valtuustoryhmä toivoo kunnallisveron pysyvän vuonna 2026 ennallaan. Ei nosteta eikä lasketa veroa. Kukaan ei ole vielä täällä väläyttänyt, mutta sanonpa senkin, että voihan olla, että jo lähitulevaisuudessa joudumme nostamaan kunnallisveroa turvataksemme edes osan Kotkan palveluista. Kiitos. Kiitos kaikille ryhmäpuheenvuorojen pitäjille ja avaan asiasta keskustelun. Ja ensimmäinen puheenvuoropyyntö, valtuutettu Oksanen. Painetaanko? Okei. Onko niin, että täällä noustaan edelleen seisomaan, ettei niin kuin Kouvolan valtuustossa? Joo. Mä heittelen nyt vähän lukuja tässä. Asukasluku tänään 50 150 jossain siellä. Se on ollut laskussa. Voin sanoa, että jossain tilastoissa sanotaan, että vuodesta 2013 lukien se on ollut laskussa viimeiset 50 vuotta. Muuttotappio on voimistunut, väestön ikääntyminen on merkittävää ja se, mikä pitää huomioida, alle 29-vuotiaiden osuus kaupungin väestöstä on pienempi kuin koko maassa missään kunnassa. Mitä Tilastokeskus sanoo? Se ennustaa, että 20 vuoden kuluttua täällä Kotkassa asuu 43 171 asukasta. 7 000 vähemmän kuin tänään. No mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa miljoonatolkulla rahaa verotulojen menetyksenä. Se, että tarvitaanko me enää sitten niin paljon miljoonia, se on sitten, mutta tulee tekemään melkoisen loven kuntaveroon. Tämä 0,5%, niin sehän on tällainen heitto. Mä ymmärrän sen, että tällaisia aloitteita tulee, mutta se ei ole realistinen. Se tarkoittaisi sitä, että muistan sen valtuustoaloitteen, että sitten saadaan houkuteltua tänne uusia asukkaita. Mä ihmettelen vain, että minkä perässä, kun työllisyys sukeltaa koko ajan tämän rakennemuutoksen myötä. Että ne, jotka ovat mun ikäisiä, tietävät, että 60-70-luvun taitteessa Kotkassa oli vielä nykyisessä Kotkassa 11 600 teollista työpaikkaa. Mutta tämä 0,5 prosenttiyksikön muutosveron tarkoittaisi, että meille pitäisi tulla samanaikaisesti
1500 uutta asukasta tähän kylään, jotka ansaitsevat 50 000 euroa vuodessa. Siinä on matematiikka. Ei muuta, kiitos. Valtuutettu Posti. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kuka noita veroja nyt haluaisi maksaa? Ei kukaan, mutta kun niitä vaan pitää maksaa, että saadaan yhteistä hyvää koko kunnalla. Toisaalta verotus ja muuttopäätökset ei millään tavalla tänä käy käsi kädessä. Kun kuuntelee esimerkiksi meidän rahaministerin Pietumänttärin kertomusta tämänhetkisestä taloustilanteesta ja tulevasta, niin jollain tavalla tuntuu siltä, että ei meillä yksinkertaisesti ole varaa mihinkään alennuksiin. Tampereen yliopistossa tehtiin muutama vuosi sitten tutkimus. Siitä tutkittiin työn saatavuutta ja sitten siellä oli samassa tutkimuksessa muuttopäätöksiä. Lopputulemana oli, että tietysti ne, jotka tienaa kaikista eniten, niin ne vaihtaa semmoisista paikkakunnista, jossa on korkea veroprosentti, niin pienempiin veroprosenttipaikkakuntiin. Tuskin toisinpäin. Toisaalta, jos ajatellaan, että mitä me tällä tavoitellaan, niin sitä takaisin muuttoa ja uusia ihmisiä kaupunkiin. Tuntuu siltä, että kun estimoidaan nämä tulokset, niin tilastollisesti ei ole mitään yhtenäisyyttä sillä, että mikä on muuttopäätös ja kuntaveroprosentti. Kiitos. Valtuutettu Elomaa. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Aloitteen tekijänä varmaan tulen toistamaan vähän samoja asioita, mitä toi Riina tuossa meidän valtuustoryhmän puheenvuorossa kertoi, mutta aloitetaan näin. Keskustellessamme kuntaverosta ja erityisesti sen alentamisesta olemme kaupungin strategian ytimessä. Kysymys ei ole vain prosenteista, vaan viestistä, jonka lähetämme kuntalaisille, yrityksille ja kaikille niille, jotka harkitsevat Kotkaa asuin- tai sijoituspaikkanaan. Ensinnäkin veronkevennys on vahva viesti luottamuksesta kunnan talouteen. Uudet hankkeet, akkumateriaalitehdas, keskussairaalan laajennus sekä muut vihreän siirtymän projektit vahvistavat tulevaisuudessa kiinteistö-, kuntavero- sekä maanvuokratulojamme. Tämä antaa meille taloudellista liikkumavaraa keventää verotusta jo nyt. Toiseksi, veron alentaminen lisää kuntalaisten ostovoimaa. Jokainen prosenttiyksikön kymmenesosa tarkoittaa lisää rahaa perheiden arkeen. Nämä eurot kulutetaan pääosin paikallisesti, jolloin hyöty koituu myös alueen yrittäjille ja työllisyydelle. Kolmanneksi, pienikin ero kuntaveroprosentissa vaikuttaa muuttoliikkeeseen ja kunnan houkuttelevuuteen. Kuntien välinen kilpailu asukkaista ja yrityksistä on kovaa. Kun pystymme tarjoamaan kilpailukykyisen veroprosentin, lisäämme mahdollisuuksiamme houkutella uusia veronmaksajia ja pitää kiinni nykyisistä. Neljänneksi, kyseessä on hallittu ja vastuullinen liike. Alennus 0,5 prosenttiyksikköä ei vaaranna palveluiden rahoitusta, mutta se antaa selkeän signaalin kasvuhakuisuudesta ja asukasystävällisyydestä. Voimme turvata laadukkaat palvelut ja samaan aikaan tehdä päätöksiä, jotka lisäävät kunnan elinvoimaa pitkällä aikavälillä. Hyvät valtuutetut, tämä veronkevennys ei ole pelkkä taloudellinen toimi, vaan strateginen investointi Kotkan tulevaisuuteen. Se kertoo, että uskomme kasvuun, haluamme rakentaa kuntaa, jossa on hyvä elää ja tehdä työtä ja yrittää. Sen tähden meidän pitää lähettää viesti,
että olemme valmiit laskemaan kuntaveroa 26. Minä lopetan tämän viimeiseen lauseeseen. Hyvät kuulijat, 0,5 prosenttiyksikön veron kevennys. On pieni riski kunnalle, mutta suuri parannus kuntalaisten arkeen ja Kotkan houkuttelevuuteen. Kiitos. Valtuutettu Eerola. Arvoisa herra puheenjohtaja, tämä veroprosentin laskeminen on mielestäni erittäin hyvä tavoite ja kiitos kokoomuksen valtuustoryhmälle tästä, mutta nyt lähtee se matto alta, nimittäin pitkällä aikavälillä erittäin hyvä tavoite mielestäni tämä. Kaikki tiedetään, ainakin Mänttäri tietää, mikä meidän tämä investointitarve tässä kaupungissa on. Ja sitten asia, jota ei oikein ääneen saisi sanoa, mutta sanon silti, kaikki salaa tiedetään se, että tämä Satama-areena tulee jossain vaiheessa kosahtamaan käsille. Siihen tulee menemään paljon rahaa ja sitten nämä vanhat tutut koulut, päiväkodit, tienpito, tämmöinen, mihinkä meillä ei oikein nyttekään ole rahaa ja valtuutettu Oksanen todisti, kuinka paljon tarvitaan tänne uusia yli 50 tonnia vuodessa tienaavia ihmisiä, jotta saataisiin katettua tämä nykyinenkin. Eli ei oikein minun matematiikka, joka nyt ei ole mahdottoman hyvä muutenkaan, mutta ei tähän taivu. Mutta sitten toisaalta myös se, että tiedän, että tämä veroprosentin alentaminen voisi olla vetovoimatekijä minunkin tuttavapiiriin. Valitettavasti kuuluu henkilöitä, jotka de facto asuu Kotkassa, mutta ovat siirtäneet kirjansa toiseen kuntaan. Ja peruste heillä on nimenomaan tämä, että täällä on liian korkea tämä kunnallisvero, että on siinä se puoli, mutta että pitäisi saada ikään kuin sitovat ilmoitukset näiltä mahdollisilta muuttajilta, että kuinka moni he ensi vuonna sitten muuttaa tänne, että tuleeko niitä se 1500 vai kuinka monta niitä nyt olikaan, että saadaan sitten paikattua tämä SDP-ryhmäpuheenvuoroa kuuntelin mielenkiinnolla ja se oli mielestäni oikein hyvä, mutta siellä oli yksi hassu ristiriitaisuus ja vähän sellainen nolo juttu. Siellä sanottiin erittäin hyvin, että jos koulut, etenkin mainittiin mun mielestä, en muista täsmällistä sitaattia, mutta että koulut ja muut palvelut täältä vähenee, niin se tarkoittaa sitä, että täältä muuttaa väkeä pois. Mutta että kun sen suunnilleen 30 vuotta olen aika tarkasti seurannut tämän kunnan politiikkaa ja näin, niin mitä täällä on tehty? Täällä on nimenomaan lopetettu niitä kouluja ja se puolue, joka niitä on ensi sijassa ollut kaikkein ensimmäisenä lopettamassa, niin se on ollut aina SDP. Ja mitä on sitten siitä seurannut? Siitä on seurannut se, että täällä on väki vähentynyt, niin kuin sekin tässä aiemmissa puheenvuoroissa todistettiin, että yli 10 000 on tässä niin kuin minunkin elinaikana täältä muuttanut pois. Mutta muuten ilahdutti puheenkä tän enempää roustaa teitä. Tässä Vasemmistoliitto piti myös erittäin hyvän ryhmäpuheen ja siellä ilahdutti se, kun sanottiin, että halutaan pitää veroprosentti ennallaan. Valtuutettu Järvikangas. Joo, kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Veroprosentin lasku ei ole pelkästään talouspäätös. Se on sen lisäksi kaikille viesti siitä, että minkälainen Kotka haluaa olla. Kilpailukykyinen, houkutteleva ja asukkaita arvostava kaupunki, jossa yritysten on mahdollista menestyä. Se on signaali siitä, että Kotka on uudistumiskykyinen ja uskoo itse omaan tulevaisuuteensa. On tärkeää muistuttaa, että kun puhutaan verotulojen muutoksesta, niin ne laskelmat perustuu ymmärrettävästikin staattisiin malleihin, jossa se 0,5% lasku veroprosenttiin on yhtä kuin 0,5% vähemmän verotuloja. Ja todellisuudessa ne dynaamiset vaikutukset, kuten kaupungin houkuttelevuus, muuttoliike, kotitalouksien ostovoiman paraneminen ja yritysten kasvu ja investoinnit voi merkittävästi vaikuttaa toiseen suuntaan siinä kaupungin kassavirrassa. 0,5 prosenttiyksikön lasku siinä bruttoveroprosentissa ei tarkoita automaattisesti samaa laskua efektiivisessä veroprosentissa, vaan ihan viime vuosilta on esimerkkejä siitä, että se varsinainen veroprosentin lasku on itse asiassa nostanut efektiivistä veroastetta. Me kilpaillaan jatkuvasti muiden kuntien kanssa väestöstä. Korkea veroaste on suora kilpailuetu niille toisille kunnille. Jos me ajatellaan sitä veroprosentin laskua riskinä, niin mä näen, että on ihan valtava riski myös jäädä paikalleen. Jos muut kunnat toimii rohkeammin ja houkuttelevat asukkaita ja yrityksiä, niin Kotka menettää siinä kilpailukykyä. Ja nyt on tilaisuus tehdä päätös, joka erottaa meitä edukseen nimenomaan tässä ajassa, kun moni muu joutuu nostamaan veroja. Kaikki me täällä valtuustossa ollaan tietoisia niistä investointipaineista,
ja korkea veroaste ei ole ratkaisu investointipaineisiin. Kaupungin omia investointeja ei voi rahoittaa korkealla veroasteella, eikä se ole pitkäjänteistä rahoitusta. Investoinnit täytyy rahoittaa työnteolla, elinvoimalla ja kestävällä veropohjalla, sillä pitkällä aikavälillä nämä tulevatkin investoinnit on pitkän aikavälin investointeja. Kaupungin kyky tehdä investointeja perustuu siihen, että meillä on riittävästi niitä veronmaksajayrityksiä, eikä siihen, että nykyisiä asukkaita kuormitetaan enemmän kuin muualla. Veroprosentin lasku ei ole myöskään palvelujen alasajon strategia, vaan se on tapa luoda kestävä veropohja niiden palvelujen turvaamiseksi. Palvelujen turvaaminen ei perustu siihen, että nykyisiä asukkaita verotetaan enemmän, vaan siihen, että meillä on jatkossakin riittävästi veronmaksajia. Jos Kotka menettää asukkaita korkean veroasteen takia, niin se palvelujen rahoitus heikkenee entisestään. Ja mä näen, että tämä veroprosentin lasku on siis tapa turvata palvelut pitkällä aikavälillä. Kiitos. Valtuutettu Brask. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ehkä Kotkan täytyisi olla rohkea ja panostetaan niihin peruspalveluihin. Uskon, että se tuo myös meille kuntaan asukkailta. Panostetaan ennaltaehkäisyyn. Mutta ensinnäkin kiitos valtuutettu Elomaalle, että uskaltaa tuoda rohkeita aloitteita ja tätä voisi toivoa kaikilta meiltä. Meillä olisi varmaan hyvin paljon erilaisia aiheita, mistä tämmöistä lähetekeskustelua olisi hyvä käydä myös tulevaisuudessa. Edelleen kaipaan samaa asiaa, mitä Riikka Kinnunen tuossa peräänkuulutti, että mitkä on sitten niitä ydintoimintoja, joista kokoomus leikkaa, ja niistä tietysti haluaisin kuulla myös lisää. Ja ei ole mikään salaisuus se, minkä valtuutettu Eerola tuossa totesi tämän tapahtumakeskuksen osalta. Silloin kun tämä tapahtumakeskus päätettiin rakentaa, silloin ryhmäpuheenvuorossa tässä salissa kysyin, että miten tulevaisuuden muut investoinnit, peruspalvelut, koulut, kirjastot, uimahallit tullaan rahoittamaan. Silloin vastaus oli, että se ei ole ongelma. Kuinka nyt ollakaan, 160 miljoonaa meillä on tuolla pottia, jota pitäisi pystyä investoimaan. Valtuutettu Keveri. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja muut läsnäolijat. On ollut todella mukavia, kiva kuunnella näitä puheenvuoroja. Mutta itse haluan tässä ottaa nyt tällaisen esille, että tarkastellaan tätä 0,5% kuntaveroalennuksen vaikutuksia asukkaisiin ja kuntatalouteen nykyisen mediaanitulon mukaan asukkaisiin. Muussalossa meillä, arvoisa puheenjohtaja, on korkein mediaanitulo. No, mitä se tarkoittaisi se 0,5% veroalennus? Sitä, että me saisimme 1,5 pakettia juhlamokkaa kerran kuussa ostaa. Pienimmällä mediaanituloalueella voisi se juhlamokka nostaa vain joka toinen kuukausi. Houkuttelisiko tämä muuttamaan Kotkaan? No ei ehkä. Vai houkuttelisiko edulliset asunnot ja hyvät palvelut enemmän? Kotkassa neliöhinta on 1 000, pääkaupunkiseudulla se on 4-kertainen. Meillä on hyvät koulut, päiväkodit, puistot, meillä on liikuntamahdollisuuksia, meillä on kulttuuria. Niistä pitää pitää kiinni. Valtio on kurittanut kuntia muun muassa aliresurssoimalla TE-palvelut. Ja nyt tulee sitten kotoutumispalveluihin leikkaus. Kotkaan ne vaikuttavat erityisesti. Meillä työttömyysprosentti 13,4, josta pitkäaikaistyöttömien osuus 34%. Valtio ottaa ja antaa vähän takaisin. Se maksaa kunnille hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lisäosaa kunnan tekemän hyvinvointityön perusteella. Jos näiltä vähennetään resursseja esimerkiksi koulutuksesta, liikunnasta, kulttuurista, nuorisolta, näistä säästösyistä, joita veroalennus välttämättä tarkoittaisi, sillä on suora vaikutus valtion tukeen. Eli silloin meillä ei olisi valtion tukirahaa, eikä meillä olisi niitä palvelujakaan. Nyt seuraukset, joita tulisi, jos veroa alennuttaisi, vuosikati heikkenisi, alijäämä kasvaisi, investointikyky heikkenisi. Mihin se johtaisi? Velkaantumisen kasvuun, investointien karsimiseen, säästöihin ja leikkauksiin palveluissa, ja hyteraha pienenisi.
Kotkan kaupungin kestävän talouden strategiassa hyödynnetään kriisikuntakriteereitä. Kuntaveron kriisikuntaraja on 9,59%. Kotkan nykyinen veroprosentti on 9,4. Se ei ylitä kriisikuntarajaa. Toinen keskeinen mittari on kunnan lainat ja vuokravastuut. Raja-arvo on 7 800. Kotkan vastaava luku on 13 200. Kuntaveron alennus pitäisi toteuttaa velkarahalla. Nyt ei ole oikea aika laskea kuntaveroa, nyt on oikea aika hillitä velkaantumista. Kiitos. Valtuutettu Anttila. Arvoisa puheenjohtaja, Kotkan kaupungin viime vuoden tilinpäätöksen saatesanoissaan kaupunginjohtaja kehui sekä emon että tytäryhtiöiden taseiden vahvuutta. Kuten Riina Brufors kokoomuksen ryhmäpuheenvuorossa tänään totesi, Kotkan kaupungin taseessa on yli 44 miljoonaa euroa ylijäämää ja vastaavasti konsernitasolla ylijäämää on lähes 118 miljoonaa euroa. Tarkka taloudenpito ja sopeuttaminen ovat siis tuoneet tulosta. Vaikka puskureita investointipaineiden alla tarvitaan, luulisi tässä tilanteessa olevan myös varaa jakaa hyvää veronkevennyksenä veronmaksajille. Paniikkinappulaa ei tarvitse painaa, vaan miettiä pitkällä tähtäimellä, miten palveluverkko suhteutetaan kaupungin kantokykyyn sopivaksi. Ensi vuoden osalta voitaneen tyytyä alijäämäiseen tulokseen, mutta jo vuodesta 2027 lähtien tulevat toimenpiteet alkavat purra positiivisesti. Onkin syytä kiirehtiä palveluverkkoselvityksen ja tarvittavien talousarviokirjausten tekemistä vuoden 2027 talousarvioon. Käsittääkseni yhden veroprosenttiyksikön tuotto Kotkassa on noin 11 miljoonaa euroa. Puolen prosenttiyksikön veronalennus olisi saatavissa säästöinä takaisin lähestulkoon sillä, että alakoulu- ja päiväkotiverkko viilataan oppilas- ja lapsimäärään nähden sopivaksi. Opetuksesta ei pidä säästää, mutta turhista seinistä ei kannata maksaa. Tarvitaan myös innovatiivisuutta ajatteluun. Totutuista toimintamalleista pitää olla rohkeutta myös luopua. Kiitos. Valtuutettu Virtanen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ajattelin, että tänä iltana on enemmän korvina kuin suuna, koska kaupunginhallituksen alla tätä vastausta sit valtuustoaloitteeseen sorvaillaan, mutta ihan muutama luku tai huomio. Taisi olla Bruforsin ryhmäpuheenvuorossa, verrattiin meitä Porvooseen tuon kuntaveroprosentin osalta, niin sen osalta sanoisin, että me olemme tässä kilpailussa tulevien muuttajien osalta veroprosentin tason kohdalla, niin samalla juoksuradalla sille, että porvoolaisilla on piikkarit jalassa ja me juostaan kuomat jalassa. Tämä tulee siitä, että meidän valtionosuudet on se noin 13,8 miljoonaa ja Porvoon osalla 51,7 miljoonaa. On hyvin helppo pitää veroprosenttia alhaisemmalla tasolla kuin meillä. Kokkola, samankokoinen kaupunki kuin me, siellä valtionosuudet on noin 16 miljoonaa enemmän kuin meillä. Heillä veroprosentti on 9,2. Tämä kertoo minulle sen, että me olemme, niin kuin valtuutettu Anttila taisi puheenvuorossaan sanoa, niin ne toimet, mitä me ollaan tässä vuosien saatossa, niin ne ovat olleet hyviä, ne on auttanut tässä meidän talouden kantokyvyssä ja versus nyt siihen Kokkolaan, että he joutuu vaikka saa 17 miljoonaa enemmän valtionosuuksia, niin ei pysty kuitenkaan pitää Porvoon tasolla esimerkiksi sitä veroprosenttia. Ja ylipäätään kiinnitän huomiota tässä keskustelussa siihen, että kyllä meillä on kertynyttä ylijäämää niin emon kuin konsernin osalla merkittävä määrä, hyvä niin, koska
jos katsoo tälle vuodelle tai viime syksynä laadittua talousarvio- ja taloussuunnitelmaa, niin meillähän oli sekä tämä vuosi suunniteltu reilusti alijäämäiseksi, myös vuodet 26 ja 27, että sitä alijäämää kyllä tarvitaan. Sanoisin näin, että se marssijärjestys siinä hyvässä tavoitteessa, että pystymme laskemaan veroprosenttia, on se, että pystymme tekemään päätöksiä nimenomaan siihen meidän palveluverkkoon, mutta ennen kaikkea tekemään päätöksiä sen meidän investointiohjelman suhteen. Et kun katsotte niitä talouden lukuja, niin kiinnittäkää huomiota siihen meidän velkamäärään. Se on ihan yhtä oleellinen, jollei oleellisempi luku kuin se meidän kertynyt ylijäämä. Ja sillä toimenpiteellä, että nyt lasketaan veroprosenttia, emmekä pystyisi tiputtamaan meidän investointeja sille tasolle, kun se veroprosentti mahdollistaa, niin me velkaannumme. Se ei ole kestävää taloudenhoitoa. Ja repliikki, valtuutettu Brufors. Joo, kiitos puheenjohtaja ja kiitos kaupunginhallituksen puheenjohtaja Virtaselle, että oli kuunnellut selkeästi kokoomuksen ryhmäpuheenvuoroa tarkalla korvalla. Olisin vain muistuttanut siitä, että tämä kuntien välinen vertailu Porvooseen oli perustuva nimenomaan tähän yhtenevään kaupungin väkimääräkokoon. Tänään ei varmasti ole se paikka keskustella näistä valtionosuusasioista, mutta ehkä meidän kannattaisi myös tällä porukalla aika aktiivisesti keskustella siitä, että miksi Kotkassa nämä valtionosuudet ovat niin paljon pienemmät verrattuna esimerkiksi Porvooseen. Kiitos. Valtuutettu Eerola. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Niin muutama huomio tässä keskustelun aikana tullut. Nyt käydään paljon keskustelua siitä, että muutamalla eurolla ei niinkään olisi merkitystä ja mitä sillä saa. Kuitenkin se euro ja muutama euro kuussa, se voi olla jollain ihan tarpeellinen määrä rahaa. Eli jos puhutaan vaikka sitä lääkkeen saamisesta tai lasten viemistä harrastuksiin ja lisenssin ostamista urheilulajiin tai sitten vaikka perheen viemistä marretariumiin, niin siinä ne eurot tulee kuitenkin kyseeseen, että onko sitä euroa vai ei. Ja jos puhutaan dynaamisia vaikutuksia, se on, jos ei se ihan uskon asia on, niin se on jollain tapaa ehkä ideologia-asia, että toiset on siihen skeptisempiä ja toiset suhtautuu myönteisemmin siihen dynaamiseen vaikutukseen, ja sen takia ehkä itse olen tällä puolella valtuustosalia, että nämä dynaamiset vaikutukset, niin koen ne merkittäviksi. Eli näin, jos ajatellaan toisinpäin taas sitä, että kuinka paljon se tekee per henki ja mitä se tekee kaupungille, nyt puhutaan muutamista miljoonista per vuosi, 13-18 miljoonaa muutaman vuoden tasolla, niin kääntäen se on niin paljon enemmän rahaa kuitenkin täällä kotkalaisille, ketkä voi sen rahamäärän käyttää täällä palveluihin, mitä meillä on tarjolla. Niin siinä kohtaa se onkin jo aika paljon, mitä me kuntalaiset käytämme rahaa pääasiassa tänne oman kunnan palveluihin. Se täytyy aina muistaa näinkin päin. Sitten se tilanne, että puhutaan muutosta, tarvitaan 1500 tai jotain sitä luokkaa olevaa ihmistä tänne Kotkaan lisää, että saadaan se ero kurottua. Se ei ihan näinkään ole, vaan tarvitaan myös näitä meitä paikallisia asujia jo täällä, ketä asuu Kotkassa työttöminä, niin heitä myös sinne työllisyyden puolelle. Sieltä se tulee myöskin se raha sitten kuntaveron myötä meille, eli ei välttämättä tarvita niin paljon ulkopuolelta muuttajia, kunhan saadaan omatkin työttömät töihin. Ja sitten, että onko tämä oikea aika, niin kauan kuin minä muistan, mun miesmuisti voi olla aika pitkä jopa tässä, niin kokoomuksella on aina ollut mielessä tämä kuntaveron alennus ja ollaan sitä toivottu, että pystyttäisiin sitä joskus niin kuin aktiivisesti viemään eteenpäin. Ollaan ehkä vähän nöyrästi aina sitten todettu, että nyt ei ole oikea aika. Ja en tiedä sitten, koska se oikea aika on. Että meillä on ollut vaikeaa täällä niin kauan kuin minä muistan Kotkan taloutta, niin huono on. Ja jo ollaan korkealla verotuksella yritetty sitten ajatella niin, että nyt kun otetaan korkealla verotuksella rahaa, niin sitten meillä on joskus tulevaisuudessa hyvä aikaa laskea veroja, mutta ei sellaista aikaa tunnu tulevan. Että ehkä se nyt olisi syytä olla rohkea ja kokeilla sitten pienempää veroa ja sitä kautta meille parempaa tulevaisuutta. Kiitos. Valtuutettu Pardi. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat kanssakuulijat, valtuutetut, keskituloisen palkansaajan ostovoimaa vuoden 2020 jälkeen 3-4 vuoden aikana sukeltanut yli 6%. Veronmaksajan keskusliiton mukaan palkan ja eläkkeen
ansiokehitykseen ovat negatiivisesti vaikuttaneet eniten ansiokehitys, inflaatio ja verotus. Kunnallisvero on siis yhtenä merkittävänä osatekijänä vaikuttanut kielteisesti asukkaiden ostovoiman epäedulliseen kehitykseen. Vuoden 2023 jälkeen kuitenkin inflaatiopiikki on ohi ja hintojen nousukin on maltillista. Tästä huolimatta kansalaisten kulutus tai kaupunkimme kuntavero eivät ole palautuneet entiselleen. Monen asukkaan tarpeellisiakin hankintoja on jätetty tekemättä ja lykätty, ehkä uusia veronkorotuksia tai muiden suurempien geopoliittisten uhkien takia tuonnemmaksi. Säästäväisyys on tiettyyn asteeseen asti hyve, mutta liioiteltu panttaaminen ei ole eduksi pien- ja pk-yrityksellemme, paikkakuntamme työllisyydelle tai Kotkan elinvoimallekaan. Jos halutaan, että naapurillakin on töitä, pitää mahdollisuuksien mukaan suosia hyviä, kotimaisia ja aivan erinomaisia paikallisia tuotteita ja palveluja. Siitä hyötyy verottajakin. Kaupunkikonsernin talous voi verrattain hyvin. Palkan ja eläkkeensaajien verorasitus sen sijaan on liiallinen. Viittaan valtuustoryhmämme muihin erinomaisiin veronalennuksen perusteisiin ja totean, että veronalennuksesta ei ole syytä pidättäytyä silloin, kun siihen on mahdollisuus. Tästä hyötyvät palkan ja eläkkeensaajat, kaupunkimme työllisyys, hyvinvointi ja elinvoimakin. Veron alennus olisi ja on oikea signaali ja viesti kaupungin tahtotilasta. Kiitos. Valtuutettu Tarvainen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. On ollut ilo kuunnella tätä keskustelua, mutta tartun nyt muutamaan pointtiin liittyen tähän kuntaverotukseen. Mun mielestä on selvää se, että jos tarkastellaan Kotkan taloutta kokonaisuuteen, niin meillä on tulevaisuudessa erittäin synkät näkymät. Siellä on monenlaisia tekijöitä ja muuttujia, jotka vaikuttavat negatiivisesti kuntatalouteen. Näitä samoja sananparsia nyt tässä kertaa, mutta korkea työttömyys, kuntien TE-palveluiden järjestämisvastuu ja valtion osuuksien supistuminen mahdollisesti tulevaisuudessa. On ikävä kuulla ja keskustella veronalennuksesta, kun saa lukea Kymen Sanomista siitä, että Kotkan ja Kymenlaakson alueella käy yli 7000 ihmistä leipäjonossa hakemassa ruokaa. Se, että ihmisillä ei ole töitä tai rahaa kuluttaa tässä yhteiskunnassa ja tässä talouden tilanteessa, se on ikävää. Tämä on myös selvää, että pahimmillaan realisoituva 18 miljoonan euron verokertymän vähennys valtuustokauden tai muutaman tulevan vuoden aikana ei edistä kuntalaisten hyvinvointia tai paranna peruspalveluiden laatua. Sen takia mä nyt tosissaan kysyn valtuustolta siitä, että onko järkevää ja kestävä taloudenhoitoa se, että me mietitään ylipäätänsä tätä veroalennusta ja sen toteuttamista. Siitä varmasti toisaalta voidaan olla yli puolueen rajojen samaa mieltä, että meidän tulee löytää konkreettisia toimia ja keinoja, joilla taloutta saadaan myös kasvuun. Esimerkiksi meidän pitää tässä talouden tilanteessa mun mielestä keskittyä siihen, että me pyritään houkuttelemaan Kotkan alueelle lisää yrityksiä, varsinkin sellaisia yrityksiä, jotka tuottaa korkeata arvonlisäystä. Siihen on myös muita toimia kuin tämä veroalennus. Yksi esimerkki voisi olla vaikka se, että kun täällä nyt puhuttiin näistä seinistä ja tyhjistä kiinteistöistä ja niiden kuluista, niin vuokrataan niitä kuntana nimellisellä hinnalla yrityksille ja pyritään houkuttelemaan niitä tuolta PK-seudulta tänne itäiseen Suomeen. Ja sitä kautta tartutaan tähän työttömyyteen ja siihen isoon loveen, jonka se tekee tähän kuntatalouteen. Joka tapauksessa tämän tavoittelemamme talouskasvun tulee silti perustua sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen, hyvinvointiin ja siihen, että tämä vauraus hyödyntää kaikkia yhteiskunnan ja tämän kunnan jäseniä. Tulevaisuudessa, kun me tarkastellaan esimerkiksi tätä kuntataloutta kokonaisuuteen ja sitä, että minkälaisia peruspalveluita me tuotetaan, niin en ainakaan itse ole valmis tinkimään siitä, että tingitään lasten, nuorten koulutuksesta, hyvinvoinnista ja opetuksesta. Kiitos. Valtuutettu Eskola.
Kiitos puheenjohtaja ja kiitos valtuutetut. Lähden tuosta Kotkan kaupunkistrategiasta vuodelle 2030 ja otan sieltä esiin 3 pointtia. Ensimmäiseksi vetovoima- ja yrittäjyysohjelma. Luomme kaikille yrityksille vetovoimaisen toiminta- ja investointiympäristön. Toisena pointtina laadukkaan ja elinympäristön ja monimuotoisen asumisen kaupunki. Olemme jo julistautuneet Pohjolan puistopääkaupungiksi, Suomen piparipääkaupungiksi ja olemme myös Suomen perhospääkaupunki. Mutta pelkät julistukset ei riitä. Nyt tarvitaan tekoja. Ja 3. pointti, joka mielestäni kruunaa sen kaiken, on kohta 10, kestävä talous. Raja-arvo kriisikunnalle on se +2% yli maan keskiarvoa, ja olemme jo sillä tasolla. Se tie on jo käytetty, tarvitaan muutos. Tälle vuodelle, siis vuodelle 2025, kuntaveroaan laskivat 4 kuntaa. Veron korottajia oli kymmenittäin. Kaikkien näiden 4 kunnan tavoitteena oli korkeaksi koettua veroprosenttia haluttiin laskea. Imagosyyt. Ja 3. halu houkutella lisää asukkaita. Nämä kaikki kohdat sopii äärimmäisen hyvin myös Kotkaan. Jotta nämä edellä mainitut pointit voisivat käytännössä toteutua, vaatii se määrätietoista veroprosentin alentamista. Se on oltava selvä signaali suomalaisille, että Kotka hakee kasvua ja on valmis kulkemaan yleistä näkemystä vastavirtaan. Kannatan kokoomus RKP-valtuustoaloitteessa esitettyä veronalennusta ja sitä, että virkahenkilöstö valmistelee sen täytäntöön pantavaksi talousarvion 26. Kiitos. Valtuutettu Hyyryläinen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hyvää keskustelua käyty ja paljon hyviä puheenvuoroja. Tässä kokoomus RKP:n ryhmäpuheenvuorossa sanottiin, että jos talous saataisiin kuntoon veroja korottamalla, se olisi jo varmaan tehty tai saatu kuntoon, ja toisaalta tämän veronalennuksen rahoittamiseksi väläyteltiin osittain tätä ylijäämää ja sitten näitä dynaamisia vaikutuksia. No nyt voisi sitä talouden kuntoon saamista kyllä kommentoida niin, että mikäli silloin muutama vuosi sitten ei oltaisi korotettu veroprosenttia, niin kuinkahan paljon sitä ylijäämää enää olisi jäljellä. Eli kyllä sitä ylijäämää, jota itsekin ehkä hieman toitte esiin sen veron alennuksen rahoittamisessa, niin sitäkin on kyllä kerrytetty silloin, kun on nostettu niitä veroja. No sitten nämä dynaamiset vaikutukset, niin vähän ihmettelee se, että aina tässä, kun ollaan laskemassa esimerkiksi veroja, puhutaan dynaamisista vaikutuksista, mutta aika harvoin puhutaan peruspalvelujen dynaamisista vaikutuksista tai elinympäristöön panostamisen dynaamisista vaikutuksista, ylipäänsä kuntapalvelujen dynaamisista vaikutuksista. On aivan selvää, että kyllä vaikka koulutus vaikuttaa melko merkittävästi työllisyyteen ja tutkimusten mukaan enemmän kuin vaikka veronalennukset. Eli niillä on dynaamisia vaikutuksia näillä meidän peruspalveluilla. Sitten jos ajatellaan, että yleensä ne dynaamiset vaikutukset, vaikkapa yritysten houkuttelevuus, mielestäni meillä on aika korkea kyllä tämä meidän kuntaveroprosentti, mielellään olisi alempi, mutta jos katsellaan viime vuosien yritysbarometreja, niin eivät he nyt kovin tyytymättömiltä vaikuta Kotkaan. Että ihmettelen, miten se houkuttelevuus vielä voisi lisääntyä tästä. Toisaalta muuttohalukkuutta esitetään yhdeksi dynaamiseksi vaikutukseksi. No muuttohalukkuudesta ei ole minkäänlaista tutkimusnäyttöä, että veroprosentti olisi merkittävä syy ihmisten muuttohalukkuuteen. Siellä on kaikki palvelut, elinympäristöt, asumiseen liittyvät, asuntotarjontaan, opiskeluun, työpaikkoihin, perhesuhteet, kaikki tulevat ennen veroprosenttia. Toki mitä suurituloisempi ihminen, niin sitä enemmän veroprosentti
merkkaa, kuten se merkkaa dynaamisena vaikutuksena ostovoimassakin. Tosi hyvin valtuutettu Keveri sanoi, että se on se, no itse asiassa se on joku 170 €, ehkä 14 € kuussa, mitä keskituloiselle kotkalaiselle merkkaa tämä polprossa, mutta täytyy muistaa, että suurin osa kotkalaisista on tämän alapuolella, jossa on paljon pienempi se ostovoima. Vaikutus. Tässäkin se vaikuttaa eniten sinne suurituloisiin, eikä ole siis yllätystä, miksi suurituloiset usein kannattavat tätä veroalentamista. Ja koska puheaika on loppumassa, niin pidän toisen puheenvuoron kohta. Kiitos puheenjohtaja. Valtuutettu Elomaa. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Niin kuin me tuossa omassa puheenvuorossani sanoin, niin ne suuret hankkeet, mitä meillä on tuolla käynnissä, akkumateriaalitehdas ja iso sairaalahanke, jotka tulee valmistuessaan tuomaan meille lisää kiinteistöveroa ja kuntaveroa. Että tässä kannattaa niin kuin katsoa kaikki verokertymät, mitä meille tulee, ja myös nämä maanvuokratulot. Me olen tehnyt sellaisen laskelman näistä 2 hankkeesta, niiden tuoman verohyödyn meille. Eli pelkästään nämä 2 hanketta, niin pessimistisin arvio on se, että ne tuovat 6,5 miljoonaa € meille lisää tuloja. Realistinen arvio on 8,2 miljoonaa € ja optimistinen arvio on 10,7 miljoonaa €. Tästä puuttuu vielä yhteisöveron tuotto, joka voi parhaimmillaan olla jopa 17 miljoonaa per vuosi. Et meillä on niinku siellä sellaiset hankkeet hautumassa, jotka meille antaa sen voiman, että me voitaisiin tämä vero laskea nyt jo ja käyttää siihen tätä meidän ylijäämää 1 vuoden, sitten ne alkaa tuottamaan meille 1 tai 2 vuotta ja sitten ne alkaa tuottamaan meille enemmän verotuloja kuin mitä tämä kuntaveron 0,5% lasku tekee. Kannattaa niin kuin muistaa, ei puhua pelkästään verojen alennuksesta ja leikkauksesta, vaan siitä, että mitä tuloja me saadaan muuta kautta. Sitten repliikki, valtuutettu Elo. Kiitos puheenjohtaja. Muistutan, talousarviot ei tehdä fiktioiden perään, vaan faktojen perään. Valtuutettu Rasanen. Kiitos. Luulenpa, että tämä esitys on enemmän sellaista omille eturyhmille tehtyjen vaalilupausten lunastusyritystä, sillä jos on ollut nyt hereillä, kun on Kotkan taloutta, investointitarpeita ja tulevaisuuden haasteita tässäkin salissa käsitelty, niin tietää, että kuntaveron alentaminen tällä hetkellä ei ole vastuullinen ja realistinen teko. Kun miettii ihan tavallisen keskituloisen palkansaajan kannalta, niin ei sillä hieman korkeammalla veroprosentilla ole mitään merkitystä sen kannalta, onko Kotka houkutteleva kaupunki. Työpaikat, koulut, palvelut, viihtyisyys, kulttuuritarjonta ja muut asumiskustannukset, jotka täällä on alhaisemmat kuin monessa muussa kunnassa, vaikuttaa paljon enemmän. Taloudellisia paineita on esimerkiksi siellä kasvatuksen ja koulutuksen puolella. Emme kai me halua heikentää lasten ja nuorten tilannetta tai ottaa kuntana merkittävästi lisävelkaa, jotta keskituloinen palkansaaja saa tilattua sillä rahalla 1 perhepizzan kuukaudessa. Kiitos. Valtuutettu Kinnunen. Kiitos puheenjohtaja. Jossain kokoomuksen puheenvuorossa puhuttiin, että maltillinen kuntavero kertoo hyvästä taloudenpidosta ja onnistuneesta päätöksenteosta. Tämähän on aivan totta, jos kunnan talous kestää sen matalan prosentin, eli jos edelleen voidaan tarjota palvelut kuntalaisille ja tehdä tarvittavat investoinnit. Jos meillä ei ole varaa järjestää palveluita ja tehdä tarvittavia investointeja, kuulostaa tällaisen viestin antaminen melko valheelliselta. Keskustelusta voisi myös ajatella, että tällä 0,5% tiputuksella Kotkan kuntaveroprosentti olisi jatkossa alhainen ja toimisi siksi vetovoimatekijänä. Näinhän ei myöskään ole. Tämän pudotuksen jälkeen prosentti on edelleen korkea. Tämä tilanne ei tietenkään ole tavoiteltava, mutta tämä realiteetti olisi hyvä tunnistaa myös tässä keskustelussa.
On myös todettava, että pienet muutokset kuntaveroprosentissa eivät yleensä tuo näitä toivottuja imagovaikutuksia. Etsin ennen kokousta esimerkkejä tällaisista merkittävistä muutoksista, ja vaikuttavuutta haettaessa puhutaan tosiaan noin prosentin muutoksista. Tällä muutoksella emme siis pääse edes siihen imagovaikutukseen, jossa voisimme näyttää, että taloudenpitomme olisi hyvällä tasolla. Kiitos. Valtuutettu Griinari. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat läsnäolijat. Sanoisin, että 0,5% lasku veroissa on huono asia Kotkan taloudelle ja veto- ja pitovoimalle. Pitää olla todella hyvätuloinen, että 0,5% veroalella olisi jotain merkitystä vuosituloihin. Pienituloisella, kuten äsken Rasanen tässä sanoi, ei 0,5% veroale riitä sen enempää siihen viikonlopun karkkipussiin kuin lasten harrastuksiin. En jaksa uskoa, että kukaan valitsee uutta kotikuntaa tuon 0,5% takia. Pikemminkin se laajentaa Kotkassa kahtiajakoa rikkaisiin ja köyhiin. Kunta ei ole liikelaitos, mutta toki talouden suhteen pitää olla realistinen, eikä uskoa mahdollisia tulevia verokertymiä ennen kuin ne ovat todellisia. Tärkeintä Kotkassa on laadukkaat palvelut varhaiskasvatuksessa, koulutuksessa, vanhustenhoidossa, liikunnassa ja kulttuurissa. Kotkassa puhdas luonto ja upeat puistot ihastuttavat ihmisiä, asuntojen hinnoista puhumattakaan. Näitä meidän kannattaa vaalia ja mieluummin vaikka nostaa veroprosenttia kuin laskea. Kiitos. Valtuutettu Frilander Paavilainen. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kunnillahan on lakisääteinen tehtävä edistää asukkaidensa hyvinvointia ja terveyttä osana perustehtävänsä, ja se tehdään yhdessä hyvinvointialueiden kanssa. HYTE-kerroin kertoo tuloksellisuuden, ja se tulos Kotkan näkökulmasta ei ole mitenkään mairitteleva. Kotkan tulee olla huolissaan järjestöjen taloudesta ja toiminnasta, erityisesti ensi- ja turvakotiyhdistyksestä ja turvakodista sekä kaksipystä ja niiden toimivuudesta. Nimittäin näiden järjestöjen talous on ahtaalla hallituksen leikkausten jälkeen. Järjestöt ovat keskeisiä toimijoita hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Ne tarjoaa tukea ja apua haastavissa elämäntilanteissa edistäen osallisuutta ja sosiaalista pääomaa sekä vaikuttaa terveyden ja hyvinvoinnin taustatekijöihin. Jos meillä on siis liikaa rahaa, niin nämä järjestöt tarvitsevat rahaa. Ne tarjoavat siis mielekästä toimintaa, vertaistukea, ammattiapua ja vaikuttamismahdollisuuksia erityisesti haavoittuvassa asemassa oleville ihmisille. Hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen perustuu vahvasti monialaiseen yhteistyöhön järjestöjen, julkisen toimijan ja hyvinvointialueiden ja kuntien sekä yksityisten toimijoiden välillä. Ja tämä vaikuttaa tähän HYTE-kertoimeen, tämä tuloksellinen yhteistyö, koska siitä tulee rahaa, mikäli se toimii, mutta jos raha vähenee, niin se ei toimi. Olemme menettäneet tähän mennessä rahaa. Tarvitsemme jalkautuvaa ja osallistuvaa terveyden edistämistyötä, jota tänä päivänä Kotkassa on aivan liian vähän. Valtuutettu Hyyryläinen. No kiitos puheenjohtaja. Jatkan äskeisestä. Ensin kommentoin sitä, mitä sinänsä kiitän, että kokoomus RKP:n ryhmäpuheenvuorossa tuotiin esiin, että jotkut verosuunnittelevat asuinpaikkakuntansa Pyhtäällä, ja varmaan ehkä kenties varsinkin suuremmissa tuloluokissa näin voi tapahtua, mutta jos me pelkästään veroprosentilla lähdemme kilpailemaan tällaisten verosuunnittelijoiden kanssa, niin luultavasti kyllä jää luu käteen aina, että luulen, että Suomesta löytyy joka alueelta aina näitä alueellisia veroparatiiseja, joille tämmöinen keskisuuri kaupunki raskaan palvelurakenteensa kanssa ei pysty niin kuin siinä absoluuttisessa veroprosentissa kilpailemaan. Et sinänsä meidän pitää kilpailla jollain muulla vetovoimatekijällä. Yksi dynaaminen vaikutus ja käsittelemättä se työllisyyteen vaikutus, niin siinä niin kuin laaja kansainvälinen tutkimusaineisto osoittaa, että parhaimmillaankin on hyvin pieni vaikutus työllisyyteen niin kuin veroasteen laskulla, pienillä laskuilla ja pienillä nostoilla.
Ja niin suuria laskuja tai niin suuria nostoja ei ole realistista edes kuvitella, että niillä olisi kovin mittavia vaikutuksia siihen todelliseen työllisyyteen. Että Suomessa parhaimmillaankin se vaikutus on sellaista, että jos 10% laskisi veroja, niin 2% parantuu työllisyys. Voitte miettiä, onko meillä mitään mahdollisuutta 10% laskea veroja, siis 10% toki siitä nykyisestä veroasteesta. Eli sekään ei ole, ja tässäkin se painottuu taas suurituloisiin, pienituloisilla tällaista vaikutusta, se vaikutus lähenee nollaa. Vielä tuosta ostovoimasta, että siinä on sekin, että jos se kahvipaketti kuukaudessa tai jotakin paranee se ostovoima, niin pieni- ja keskituloisilla on se vaara, että sitten esimerkiksi kun kunta joutuu nostamaan palveluhintojaan sen takia, että verotulot ovat pienemmät, niin sekin kohdistuu sitten näitä palveluja paljon käyttäviin ihmisiin, jotka useammin ovat pieniä ja keskituloisia kuin suurituloisia. Voi olla, että se vaikutus on plus minus nolla tai jopa negatiivinen heidän tuloihinsa, jotenka tämäkään ei puoltaisi sitä verojen alentamista. Mutta itsekin vuosi sitten väläyttelin 0,1% veronalennusta, niin ettei kuulosta siltä, että en olisi itse koskaan tätä kannattanut, niin sehän on totta, että placebo-lääkkeetkin auttavat, uskomushoidot auttavat ja Goebbelsin kaltainen sotapropagandakin tuottaa tulosta, että kun tarpeeksi kauan toistetaan jotain, niin silloin se muuttuu totuudeksi. Ja siis veronalennuksen tämä placebo-vaikutus on se, jonka takia minusta sitä pitäisi pyrkiä laskemaan joskus, mutta niin maltillisesti, että se ei todellisuudessa meidän taloutta horjuta, että olisinhan se hienoa, jos Kotka voisi olla tällaisten kuntien joukossa kuin Kittilä, Kivijärvi, Korsnäs ja Teua, jotka siis pystyivät alentamaan veroprosenttia. Valtuutettu Oksanen. Arvoisa puheenjohtaja, piti nappaa tuosta Elomaan puheesta vähän kiinni, että tavallaan me ei voida yksittäisen tällaisen akkutehtaan tai jonkun muun perusteella lähteä laskemaan sitä yhteisöveron tuottoa tai jotain muuta vastaavaa. Meillä on 50 vuoden aikana tässä kylässä tapahtunut hirveä rakenneuudistus. 11 600 teollista työpaikkaa on muuttunut kouralliseksi työpaikkoja. Me tapahtuu koko ajan tässä kylässä muutosta, se on päivittäinen se muutos. Se ei ole vaan joku 10 vuodessa joku datakeskus tai joku akkutehdas. Meillä tapahtuu koko ajan sisällä meidän omassa työpaikkavarannossa, oli se teollisuudessa, palveluksessa, julkisella puolella muutosta, joka meidän pitää myöskin nähdä. Ei vain poimia sieltä niin kuin kukkasia ja niin kuin katsoa, että tästä me saadaan, kun samaan aikaan siellä ympäristössä saman verran sulaa pois. Katsokaa tilastoja. Sitten huomaatte, että näin on aina käynyt. Ikävä kyllä, näin se vaan menee. Valtuutettu Järvikangas. Joo, kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut ja kiitos hyvästä keskustelusta, mitä täällä on käyty ja hyviä puheenvuoroja ja pointteja tuotu esiin. Halusin kommentoida näitä puheenvuoroja, missä on viitattu siihen tai puhuttu sitä, että se kuntaveron alennus ei tunnu suoraan esimerkiksi pienitulosten palkkatulossa kuukausitasolla, vaan että se tuntuu hyvätulosten kuukausiansioissa. Mä ajattelen niin, että me täällä Kotkassa tarvitaan niitä veronmaksajia, jotka maksaa paljon veroja. Kun meillä täällä Kotkassa asuvat hyvätuloiset pitävät ne kirjansa täällä, mihin ehkä valtuutettu Eerolakin aikaisemmin viittasi, niin siitä hyötyy ihan koko kaupunki ja kaikki kuntalaiset Kotkassa. Me saadaan niillä verotuloilla rahoitettua nimenomaan ne palvelut, joita kaikki kotkalaiset tulotasosta riippumatta käyttävät ja mistä kaikki hyötyvät. Kiitos. Valtuutettu Tujula. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. En ole veron alennuksen kannalla ja talousjohtaja Pietu Mänttäri tässä jo aiemmin kertoi sen vaikutukset. Mutta yksi keino yrityksille veronalennuksen sijaan olisi maltillinen palkankorotus, joka lisäisi ostovoimaa kuntalaisille.
lyhyesti näin. Valtuutettu Brask. Kiitoksia. Pikkusen tartuin tuohon Elomaan keskussairaalan hankeasiaan, koska nythän ne suurimmat investoinnit on keskussairaalan osalta tehty. Siellä on ainoastaan perusparannus vanhan torniosan osalta jäljellä ja siihen ei liity sen isompia laajennuksia ja joitain muita pikkukohteita. Tämän kiinteistöveron sijaan kantaisin huolta, että meillä pysyy keskussairaala Kotkassa. Se on nimittäin ihan oleellinen asia ja se ei naurata pätkääkään, jos keskussairaala häviää. Valtuutettu Liljasto. Kiitoksia puheenjohtaja. En tiedä jännittääkö minua enemmän kuin tätä naista, mikä puhui minua ennen, mutta ei pitäisi aina miettiä, että tuleeko tänne ihmisiä. Pitäisi myös miettiä, että kuinka paljon voidaan menettää ihmisiä. Minä ainakin kohtaan työssäni jatkuvasti, että jos ihminen on käynyt enemmän kuin autokouluun, niin se tahtoo lähteä etsiä muualtakin töitä. Ja sitten kun se löytää opiskelun työpaikan muualta, sen jälkeen perheen vanhemmat miettimät, meneekö ne lasten perässä uudelle paikkakunnalle vai tulevatko lapset tänne. Ja siinä yhtenä niin kuin isona kriteerinä on myös se veroprosentti, että kuinka paljon ne tulot menee. Että nyt jos täällä kuulemma saa yhden perhepizzaan yksi työntekijä, niin siinä jos on mies ja nainen, niin nehän saa jo 2 perhepizzaa, siinä on jo 2 lauantaita on turvattu. Eikä pidä aina niin miettiä, että me tahotaan menestyviä yrityksiä, mutta me halutaan köyhiä yrittäjiä. Jos on menestyvä yritys, niin aika varmasti se yrittäjäkin saa vähän rahaa ja sen verotulot olisi hauskempi saada tänne. Koska Kotka mun mielestä tarvii erityisesti pieniä ja keskisuuria yrityksiä ja yrittäjiä. Ne työllistää tällä hetkellä Suomessa eniten. Kiitoksia. Valtuutettu Elomaa. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Minä vielä palaan näihin hankkeisiin, kun Oksanen ja Brask puuttu tähän mun puheenvuoroon. Niin asiahan menee niin, että silloin kun laajennetaan tai rakennetaan jotakin uutta ja niin kauan kunnes se urakka on loppuun käsitelty ja käyttöön hyväksytty, niin ne ei tuota vielä kiinteistöveroa, mutta sen jälkeen niin verottaja laskee sen kiinteistöverotuoton uudestaan, olkoon se sitten perusparannus tai uudisrakennus. Ja sitten mihin Oksanen viittasi siihen, että meillä koko ajan täältä niin kuin häviää työpaikkoja. Jos se on näin, niin kuin Heikki sanoo, niin uskon sen, mutta pitää myöskin muistaa se, että meidän pitää uskoa, että niitä uusia työpaikkoja syntyy ja niitä uusia teollisuusrakennuksia tänne rakennetaan. Se kiinteistövero on iso asia. Laskekaa joskus, kuinka paljon tällaisen ison teollisuusrakennuksen kiinteistövero tuottaa meille. Plus sitten sitä myöten tulevat ne työpaikat, tuottaa sitten sitä kuntaveroa ja maanvuokratulot on ihan merkittävät. Että muistakaa se, kun laskette näitä kaupungin talousasioita. Kiitos. Valtuutettu Keveri. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja kaikki muut kuulijat. Valtuutettu Eskola äsken sanoi kriisikuntakriteereistä, että veroprosentti alkaa olla kriisikuntarajalla. Kotkan nykyinen veroprosentti on 9,4 ja kuntaveron kriisikuntaraja on 9,59. Sen sijaan lainat ja vuokravastuut ylittää tuplasti kriisikuntarajat ja kohta ylittää vuosikatekautta poistotkin. Kokoomus esitti viime valtuustokaudella uimahallin hankkeen aikaistamista, jota minäkin oikein innolla kannatin. Se on iso investointi, mutta vuosikate on se raha, joka jää kulujen jälkeen, juoksevien kulujen jälkeen, ja sillä pitäisi kattaa se investointi ja lainat. Ja ei siellä, jos veroprosenttia lasketaan, niin laskelmien mukaan sinne jää alle 1 miljoona. Sillä ei kyllä rakenneta ehkä edes ulkokäymälää Mansikkalahteen, saatikka uimahallia. Kiitos. Valtuutettu Paatero. Kiitos. Ajattelin sen verran ottaa puheenvuoron, kun tässä on useampi nostanut esiin sen, että jos pienesti lasketaan veroprosenttia, ihmisille jää enemmän käyttövaraa, eli ostovoima paranee ja se käytetään sitten kunnassa palveluihin tai muihin ostoksiin,
niin ikävä kyllä tämänhetkisten tutkimuksethan ei tätä niin kuin oikein osoita, vaan tällä hetkellä esimerkiksi Suomen Pankin elokuun tietojen mukaan niin kaikki ylimääräinen raha, mitä ihmiset saa, niin menee säästöihin, koska ylipäätään elämän epävarmuus on tällä hetkellä niin suuri. Eli se, että se pieni rahamäärä, mikä saataisiin tällä veronalennuksella tulisi suoraan kulutukseen, niin hyvin oletettavasti ei tapahtuisi. Valtuutettu Eerola. Joo, kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Vielä sen verran sanon, että eihän me täällä kokoomuksessakaan sitä veroja sinänsä vastusteta, että ihan maksetaan siinä, missä muutkin ja jopa mielellään maksetaan veroja ja ymmärretään kaikki se hyvä, mitä verorahoilla saadaan, mutta ehkä tässä tullaan siihen, että me ollaan enemmän sitä mieltä, että sitä palkasta ei vielä tarvitse sitä niin isoa prosenttia ottaa pois suoraan sinne verotukseen, vaan annetaan sille palkansaajalle enemmän rahaa. Silloin se palkansaaja saa itse valita, mihinkä sen rahansa käyttää. Suomessa on hurjan hyvin järjestetty tämä verotus niin, että verottaja ei jää nuolemaan näppejä. Se kyllä sen sieltä kulutuksen kautta sen veron ottaa ja loppujen lopuksi se rahamäärä, mitä verottaja saa, niin se on aika lähelle sama. Eli annetaan sen rahan tehdä vähän pidempään vaan työtä, se tekee hyvinvointia, tekee työpaikkoja ja kaikkea tällaista siinä välissä. Ja sitten sillä saadaan myös sitä yhteistä hyvää tehtyä. Kiitos. Valtuutettu Kuisma. Kiitos puheenjohtaja. Itse haluaisin vielä sanoa sellaista, kun puhutaan näistä palveluista ja miten ne ehkä pitää ja vie ihmisiä, niin mä ajattelen, että jos tänne muuttaa perhe, niin ainakin itselle on tärkeää todella monelle, jotka kyselee erilaisilla foorumeilla, että saako esimerkiksi erityinen lapsi tukea tai saako erityinen oppija tukea. Ja se on oikeasti ihan vetovoimatekijä, eli jos saadaan vaikka täältä Kotka-Haminan seudulta työpaikka, niin he kysyvät usein, että mistä kunnasta saa tukea, että lapsi voi oppia ja perhe voi muuttaa, koska tällaisessa perheessä se on vielä isompi kysymys. Yksi asia myös, mikä on myös tosi tärkeää, että me pystytään jatkossakin tukemaan harrastamisen Suomen mallia ja takaamaan sen rahoitus, jotta myös nämä pienituloisten perheiden lapset saa sen yhden harrastuksen varmasti, joka voi pelastaa koko elämän. Tämä on ehkä minulle nuorisotyöntekijänä erittäin tärkeä asia myöskin, että jokaisella olisi mahdollisuus tehdä jotain, mitä ne haluaa. Kaikille se ei välttämättä koulu. Jonkun voi pelastaa jalkapallo, jonkun voi pelastaa partio, toisen voi pelastaa maalaus tai musiikki. Ja tämä on erittäin tärkeää. Ja yksi, mikä meidän palveluista ei vielä nyt noussut esiin, niin on myös tämä julkinen liikenne, mikä vielä Kotkassa toimii ihan kohtalaisesti. Itse käytän sitä käytännössä joka päivä, mutta mennäänpä Pyhtäälle, niin eipä toimi enää julkinen liikenne, ei pääse lapset sieltä kovin helposti itsenäisesti uimahalliin tai muuta. Että kyllä meidän pitäisi myös nostaa sitä puolta ja meidän pitää se julkinen liikennekin kunnossa. Ja se on myös sellainen valinto, että paljon meidän on siihen käytettävissä rahaa. Ja se on yksi pitovoimatekijä myös perheiden suhteen. Kiitos. Kiitos ja keskustelu on päättynyt. Totean, että asiasta on käyty kattava ja monipuolinen keskustelu. Yli 30 puheenvuoroa, onnistunut kokonaisuus. Kiitos valtuustolle. Pykälä 126 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 127 valtuustoaloitteet ja tiedossa on, että valtuustoaloitteita on. Pyydän, että teette puheenvuoropyynnön. Ja valtuutettu Tarvainen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tämä valtuustoaloite käsittelee Sunilan kuntoradan, Moukarihäkin ja ulkokuntosalin kehittämistä. Kyseessä on talousarvioaloite. Sunilan kuntorata ja urheilukenttä toimii Suullisniemen, Itärannan, Metsäkulma ja Popinniemen asukkaiden tärkeänä lähiliikuntapaikkana. Alueen liikuntapalvelut ovat kuitenkin jääneet viime vuosina vähäiselle hoidolle, minkä seurauksena ne eivät tällä hetkellä täytä liikuntapalveluille asetettuja nykyaikaisia laatu- ja käyttövaatimuksia. Sunilan liikuntakentän ja ulkokuntosalin laitemäärä on myös nykyiseltään alimitoitettu suhteessa verrattain suureen käyttömäärään nähden. Sunilan asuinalueella sijaitsevat liikuntapalvelut ovat vuosikymmenten ajan toimineet paikallisten ammattiurheilijoiden harjoitus- ja kasvupaikkana.
Alueen urheiluseuroilla on merkittävä rooli niin urheiluhistoriallisesti kuin paikallisten liikuntakulttuurin ylläpitäjänä tällä hetkellä. Sunilan ja Popiniemen alueella toimii yhä edelleen useita urheiluseuroja, jotka tarjoavat aktiivisesti eri ikäryhmille monipuolisia ja matalan kynnyksen liikuntapalveluja. Urheilu- ja rakennushistoriallisesti arvokkaana tunnettu Sunilan asuinalue sekä ammattiurheilijoiden suosima liikuntakenttä ansaitsee kiireellisiä kunnostus- ja kehitystoimenpiteitä. Nämä aloitteessa esitetyt kehitys- ja toimenpiteet on lueteltu. Sunilan kuntoradan huolto- ja ratapohjan täyttäminen asianmukaisella puuhakkeella, Moukarihäkin kunnostaminen huomioiden yleisurheilun ammattilaisten tarpeet, Sunilan kentän ulkokuntosalin laitemäärän lisääminen 4 uudella laitteella, valaistuksen lisääminen Moukarihäkin läheisyyteen. Tarkemmat aloitteen perustelut on lueteltu aloitteen mukana ja jokainen valtuutettu voi varmasti tutustua niihin tarkemmin halutessaan. Kiitos. Kiitos ja liitetään tämä valtuustoaloite pöytäkirjan liitteeksi ja lähetetään kaupunginhallituksen käsittelyyn. Valtuutettu Elomaa. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Valtuustoaloite, kotihoidon pysäköintitunnus Kotkaan. Kotihoito on hyvinvointialueen ja yksityisten palveluntuottajien järjestämää, mutta sen sujuvuus riippuu myös kaupungin vastuulla olevista käytännön järjestelyistä, kuten pysäköintijärjestelmästä. Kotkassa kotihoidon työntekijät tekevät päivittäin kymmeniä, ellei satoja asiakaskäyntejä eri puolilla kaupunkia. Työn onnistumisen kannalta on välttämätöntä päästä nopeasti asiakkaan kotiin. Nykyinen pysäköintijärjestelmä aiheuttaa kuitenkin ongelmia. Aikaa kuluu paikan etsimiseen. Tämä vähentää aikaa, jonka hoitajat voivat käyttää asiakkaiden luona. Aikarajoitetuilla paikoilla työntekijöille on kirjoitettu jopa pysäköintivirhemaksuja. Tilanne on hoitajille stressaava, mikä vaikuttaa negatiivisesti hoitotyön laatuun. Vuoden 2020 tieliikennelain muutos pykälä 190a perusteella kunnalla on mahdollisuus ottaa käyttöön erityinen pysäköintitunnus kotihoidon ajoneuvoille. Useissa kaupungeissa, kuten Helsingissä ja Vantaalla ja jopa Kouvolassa, on otettu käyttöön kotihoidon pysäköintitunnus, jota kunta hallinnoi ja hyvinvointialueen kotihoito ja muut palveluntuottajat voivat sitä hyödyntää. Tunnus sallii pysäköinnin maksullisilla alueilla, asukaspysäköintipaikoilla ja aikarajoitetuilla työn ajaksi. Kokemukset ovat olleet erittäin myönteisiä, työntekijöiden työ helpottuu, palvelu nopeutuu ja kustannuksia säästyy. Esitämme, että Kotkan kaupunki valmistelee ja ottaa käyttöön kotihoidon pysäköintitunnuksen viimeistään vuoden 2026 alusta. Tunnus olisi digitaalinen, rekisterikohtainen tai pysäköintikorttityyppinen lupa, kuten Kouvolassa, joka oikeuttaisi pysäköimään kaupungin hallinnoimilla alueilla kotihoitotyön ajaksi. Tunnus olisi tarkoitettu Kymenlaakson hyvinvointialueen kotihoidolle sekä yksityisille palveluntuottajille. Tunnuksesta voitaisiin periä nimellinen maksu hallinnollisten kulujen kattamiseksi. Tämä on kaupungille suhteellisen pieni toimenpide, mutta sen vaikutus on suuri. Se helpottaa kotihoidon työn arkea, lisää työn houkuttelevuutta, varmistaa, että kotkalaiset asiakkaat saavat palvelunsa ajallaan ja turvallisesti. Kokoomuksen RKP:n valtuustoryhmä. Tähän aloitteeseen on yhtyneet vasemmistoliitto, vihreät, keskusta ja kristilliset. Sosiaalidemokraatit ja perussuomalaiset eivät lähteneet tähän aloitteeseen mukaan. Kiitos. Kiitos. Pöytäkirjan liitteeksi ja kaupunginhallituksen käsittelyyn valtuutettu Nikkinen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Aloitteen nimi kuuluu Selvitys Satama-areenan muuttamisesta monitoimiareenaksi, ja tämä on talousarvioaloite.
Hankitaan ulkopuolisen asiantuntijan selvitys siitä, voidaanko nykyinen areena muuttaa niin sanotuksi monitoimiareenaksi ja millaisin kustannuksin sekä toimenpitein tämä olisi mahdollista toteuttaa. Monitoimiareenan pitäisi mahdollistaa palloilulajien pelaaminen areenalla, eli pelikenttä, pukutilat ja katsomot huomioiden. Kyseinen muutos saattaisi myös edellyttää kaavamuutoksia, joten selvitys toteutettaisiin yhdessä kaupungin viranhaltijoiden kanssa. Selvitys toisi arvokasta lisätietoa päättäjille ja näin saataisiin oikeasti vaihtoehtoja tulevaisuuden suuriin investointeihin, esimerkiksi urheiluareena. Selvitys voisi tuoda helpotusta tulevaisuuden investointipaineisiin sekä säästöjä käyttökustannuksiin, kun ei tarvittaisi kahta erillistä areenaa. KTP:n ja pelikarhujen koripallopelien järjestäminen toisi myös synergiaetuja Satama-areenalla toimivan ravintolan kanssa. Ja tämän on allekirjoittanut PS-valtuustoryhmä sekä keskustan valtuustoryhmä. Kiitos. Kiitos ja liitetään pöytäkirjaa ja lähetetään kaupunginhallituksen käsittelyyn. Valtuutettu Inberg. Arvoisa puheenjohtaja, arvon valtuutetut. Olen jättänyt valtuustoaloitteen, joka kantaa nimeä Luvalliset graffitiseinät Kotkaan, ja sen tiivistelmä kuuluu seuraavanlaisesti. Graffititaide on vakiintunut osa kaupunkikulttuuria, ja Kotkassa meillä on jo hyviä kokemuksia hallitusta katutaiteesta, kuten Katariinan meripuiston taideseinästä. Nyt olisi aika ottaa seuraava askel ja luoda pysyviä, luvallisia graffitiseiniä keskeisille paikoille, joihin nuoret pääsevät helposti. Helsingissä ja Vantaalla tällaiset seinät ovat osoittautuneet toimiviksi. Ne tarjoavat luvallisen, turvallisen tilan taiteelle ja samalla rikastuttavat kaupunkikuvaa. Tutkimusten mukaan luvalliset graffitiseinät voivat myös vähentää hallitsematonta töhrimistä, kun maalaamiselle on olemassa sallittu paikka. Lisäksi tämä voisi vahvistaa nuorten osallisuutta, luoda yhteisöllisyyttä ja jopa pienentää puhdistuskustannuksia. Esitän, että Kotkan kaupunki ryhtyy valmistelemaan luvallisten graffitiseinien perustamista ja käynnistää asiasta pilotin, jonka tulokset raportoidaan valtuustolle. Kiitos. Kiitos. Ja niin ikään pöytäkirjan liitteeksi kaupunginhallituksen käsittelyyn. Valtuutettu Anttila. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tämän kokoomuksen ja RKP:n valtuustoryhmän aloitteen aiheena on Kotkan kaupungin 150-vuotisjuhlavuosi vuonna 2029. Juhlavuoteen on aikaa vain reilut 3 vuotta. Aika tuntuu pitkältä, mutta sitä se ei ole. Eli kokoomuksen RKP:n valtuustoryhmä esittää, että Kotka aloittaa 150-vuotisjuhlavuotensa valmistelut mahdollisimman pian. Kotkan kaupunki sai kaupunkioikeudet 16. heinäkuuta 1879. Ryhmämme mielestä kotkalaiset ansaitsevat 150-vuotisjuhlavuoden runsaine ohjelmineen. Ohjelmiston suunnitteluun olisikin hyvä ottaa mukaan kotkalaiset asukkaat mahdollisimman laajasti ja varhaisessa vaiheessa. Juhlavuoden ohjelmiston tulisi olla kaikenikäisiä kotkalaisia koskettavaa. Ensimmäisessä vaiheessa olisi perustettava poliittinen ohjausryhmä juhlavuoden suunnittelun tueksi. Kokoomuksen RKP:n valtuustoryhmä. Kiitos. Kiitos ja myös tämän valtuuston kokouksen 5. valtuustoaloite liitetään pöytäkirjan liitteeksi ja lähetetään kaupunginhallituksen käsittelyyn. Pykälä 127 on loppuun käsitelty ja kello on 19.53 ja kokous on päättynyt. Turvallista kotimatkaa.